Kaikki tosiaan ihan tuppalla klikkaamaan. Niin ne on siinä. Onko tämä ensimmäinen, oliko se kuka? Ex-ministeri aloittaa, mutta sitten sen jälkeen niin tulee toinen. Joo, ne on täällä. Joo, eli tuppalla klikkaamalla sitten ihan menee nurmasti eteenpäin. Me hoidaan sillä, että se kuva tulee tähän. Joo. Ei tarvitse muuta, mutta kotiin. Noniin. Joo. Näin. No niin, hyvää huomenta kaikille. Kuulemma ei saanut vielä aloittaa ennen kuin Twitter on kunnossa, mutta tuli niin suuri hiljaisuus, että mä ajattelin, että aloitetaan nyt joka tapauksessa. Tervetuloa kaikille. Tämä on tietysti vähän aikaista näin syksyisinä ja pimeinä aamuina, mutta mä oon ihan varma, että tämä aihe lämmittää meitä kaikkia tämän aamupäivän ajan. Nyt on kyseessä neljäs tällainen kuulemistilaisuus tästä aiheesta. Ja tällä kerralla meillä on tarkoitus painottua vähän enemmän näihin tämän sopimuksen mahdollisiin taloudellisiin vaikutuksiin ja kuulla jälleen niin kuin kahden yrityksen näkemystä, pienemmän ja vähän isomman, miksi nämä tällaiset neuvottelut ovat tärkeitä. Keväällä, nyt tässä on ollut aika hiljainen jakso neuvotteluissa viimeiset kuukaudet, että meillä ei ole mitään niin kuin uutta konkreettista tarjottavaa itse sisällöstä. Tässä on odotettu osittain Yhdysvalloissa sitä, että meillä täällä Euroopassa komissio vaihtuu, tulee uusi komissaari, ja taas Euroopassa odotettu Yhdysvaltain välivaalien tuloksia marraskuussa. Nyt nämä kummatkin esteet tavallaan on poistuneet, on uusi komissio ja välivaalit on käyty, ja näille neuvotteluille on tarkoitus, neuvottelut on tarkoitus käynnistää nyt uudella vauhdilla, voimakkaasti heti alkuvuodesta eteenpäin. Kevään aikana me tulemme järjestämään sitten tällaisia vastaavia tilaisuuksia näiden konkreettisten teemojen ympärille, jotka näissä neuvotteluissa etenevät. Ensimmäisenä aihekokonaisuutena
tammi-helmikuussa, riippuen vähän missä vaiheessa tämän investointisuojaa koskevan julkisen kuulemisen ensimmäiset tulokset tulevat, niin järjestämme ensimmäisen kuulemistilaisuuden ensi vuonna ISDS:stä. Toinen todennäköisesti sääntelystä, koska se on iso kokonaisuus näissä neuvotteluissa. Ja uskotaan ja toivotaan, että se lähtee etenemään. Maatalous voisi olla yksi kokonaisuus. Näitä asiakokonaisuuksia valitaan sitten sen mukaan, miten nämä neuvottelut etenevät. Mutta enemmittä puhetta. Meillä on täällä tänään meidän ministeri paikalla, ja ministeri antaa katsauksen tähän neuvottelutilanteeseen. Ministeri Toivakka, ole hyvä. No, hyvää huomenta ja tervetuloa tähän kuulemis- ja keskustelutilaisuuteen TTIPistä, eli tästä EU:n ja USA:n vapaakauppasopimusneuvotteluista ja sen neuvottelujen tilanteesta. Tämän neljännen TTIP-kuulemisen näkökulman valinnassa on erityisesti haluttu nyt keskittyä talouteen ja yrityksiin. Täällä Suomessakin meidän työpaikkamme ja hyvinvointimme, hyvinvointipalvelumme perustuvat pitkälti vientiin. Meidän bruttokansantuotteistamme viennin osuus on noin 40%. Tiedän, että tämä investointisuoja-asia ja ICDS kiinnostaa hyvin paljon, siitä on keskusteltu paljon, mutta komission paperi EU-tason konsultaatiosta koskien investointisuojaa sekä riitojen ratkaisua valmistuu ensi vuoden alussa. Ja me odotetaan tietenkin näitä tuloksia suurella mielenkiinnolla ja tarkoituksena on, kuten Markku Keinänen tässä sanoi, niin järjestää oma kuuleminen mahdollisimman pian tästä aiheesta. Mutta tosiaan maailma on hyvin toisen näköinen tänään kuin 10 vuotta sitten kilpailumarkkinoista ja työpaikoista muun muassa nousevien talouksien kanssa kiristyy koko ajan. Ja kaikki merkittävät maat neuvottelevat aktiivisesti kauppasopimuksia saadakseen kilpailuetua toinen toisistaan ja suhteessa muihin maihin. On selvää, että Euroopalla ja EUlla ei ole varaa jäädä odottelemaan tätä ja odottelemaan sitä, että joku kutsuisi meidät mukaan neuvotteluihin. Kasvun, työllisyyden ja hyvinvoinnin edellytyksiä haetaan nyt kaikkialla kauppaneuvottelujen kautta. Ja niin tulee tehdä Euroopassakin entistä enemmän. Meillä Euroopassa taloustilanne ei ole hyvä, kasvu on vasta hyvin orastavaa, näkymät eivät ole kovin hyviä tälläkään hetkellä. Ja Venäjän tilanne entisestään synkentää Euroopan talouden näkymiä. Valtiovarainministeriön syksyllä julkaiseman arvion mukaan euroalueen kasvuksi ennakoidaan 2 negatiivisen vuoden jälkeen 1% kasvua, ja seuraavien vuosien aikana tai seuraavan muutaman vuoden aikana kasvu olisi noin 1,5%. Tämän samaisen ennusteen mukaan Suomen bruttokansantuotteen ei arvioida kasvavan tänä vuonna ollenkaan, ja ennuste sisältää pienen suhdannekäänteen tästä eteenpäin parempaan suuntaan. Myöskään yksityisen kulutuksen ei odoteta lisääntyvän viime vuodesta, ja yksityiset investoinnit laskevat valitettavasti edelleen. Työmarkkinoiden tilanne pysyy myöskin valitettavan kriittisenä. Tilastokeskuksen mukaan työttömyysaste oli lokakuussa 8,3%, eli 0,9% korkeampi kuin vuotta aiemmin. Ensi vuodelle eli vuodelle 2015 valtiovarainministeriön ennusteet lupaavat pientä kasvua, mutta viennin kasvu jää maailmankaupan kasvua hitaammaksi valitettavasti Suomessa, ja siten markkinaosuuksiemme menettäminen jatkunee edelleen. Myös vuonna 2016 Suomen viennin ennustetaan kehittyvän maailmankauppaa hitaammin. Nämä ennusteet eivät ole hyviä, kuten alkuun sanoin, viennistä hyvin riippuvaiselle pienelle taloudelle, kuten Suomi on. Sen sijaan merkittävien kauppakumppaneiden luvut näyttävät ihan toisenlaisilta. Yhdysvalloissa kasvun ennustetaan tänä ja ensi vuonna olevan hieman alle 3%, ja vuonna
2016 kasvun odotetaan edelleen siellä nopeutuvan. Kiinan kasvu pysyy 7% tuntumassa ja Japanin talouskin olisi pääsemässä 1,5% kasvuvauhtiin. Eli maailmankaupan kasvaessa ja kehittyessä Suomi uhkaa jäädä pois tästä kyydistä, mikäli emme osallistu aktiivisesti mukana tai EU:n mukana näihin vapaakauppajärjestelyihin. Kun kaupankäynnin esteitä poistetaan, on meistä itsestämme ja yrityksistämme kiinni, kuinka hyvin Suomi jatkossa selviytyy markkinoilla. Rakennemuutosten keskellä on löydettävä uusia palveluja, uusia tuotteita vientiin. Osaamistahan meillä Suomessa on hyvin, hyvin paljon. Kauppapolitiikka ei voi ratkoa rakennemuutoksen haasteita, mutta se tulee ja voi tukea vahvastikin talouden kehitystä omalta osaltaan. Johtopäätös lienee se, että ettemme voi laskea jatkossakaan Suomen kasvua ja Suomen hyvinvointia kotimarkkinoiden kasvun ja EU-markkinoidenkaan kasvun varaan. Kasvua on haettava nyt EU:n ulkopuolelta ja siihen me tarvitsemme näitä kauppasopimuksia. Näistä EU:n ulkopuolisista kumppaneista taloudellisesti ja poliittisesti yksi tärkeimmistä on Yhdysvallat. Suomelle Yhdysvallat on EU:n ulkopuolisista markkinoista toiseksi merkittävin vientimaa Venäjän jälkeen. Vuonna 2013 vientimme arvo oli 3,6 miljardia euroa ja tuonnin 2 miljardia euroa. Palveluviennissä vain Ruotsi menee USA:n edelle. Tämä TTIP-neuvotteluprosessi on hyvin laaja. Kyse ei ole pelkästään kaupasta. Ukrainan kriisin myötä sopimuksen poliittinen merkitys on saanut entistä enemmän huomiota. Tämä on noterattu molemmin puolin Atlanttia. Strategisen kumppanuuden vahvistaminen kaupan avulla on järkevää tilanteessa, jossa itäiseen ilmansuuntaan liittyy useita epävarmuustekijöitä. TTIP-neuvotteluissa on nyt käyty 7 kierrosta. 2 viimeistä keskittyivät lähinnä teknisiin kysymyksiin ja neuvottelijoiden mukaan ne oli kuitenkin hyvin tarpeellisia nimenomaan tästä syystä. Työtä on edelleen paljon ja 8. neuvottelukierros käydään helmikuun alussa. EU:n uuden komission aloitettua nyt työnsä ja USA:n välivaalien jälkeen neuvotteluihin haetaan uutta vauhtia. Kunnianhimoisena tavoitteena on päättää neuvottelut vielä vuonna 2015. Tavoitteessa pysyminen on kyllä äärimmäisen haastavaa. Toisaalta eri tahoilla on muistutettu hyvän sopimuksen olevan tärkeämpi kuin aikataulussa pysymisen. Myös USA:n kauppaedustaja Froman on korostanut sopimuksen sisältöä. Samaan aikaan USA:lla on käynnissä toinen mittava neuvotteluprosessi Tyynenmeren maiden kanssa. Arvioiden mukaan presidentti Obama hakisi vuoden 2015 alkupuolella kauppaneuvotteluvaltuutta tämän TPP, eli näiden Tyynenmeren maiden valtion kanssa käytävien sopimuksen päättämiseksi. Ja tämä voisi avata mahdollisuuden kauppaneuvotteluvaltuuden ulottamiseksi kattamaan myös TTIP-sopimuksen. Presidentti Obama vahvistikin joulukuun alussa Business Roundtable-tilaisuudessa kaupan kuuluvan edelleen hallinnon prioriteetteihin. Yhdysvalloissa kauppapolitiikka on lupaavin alue, josta odotetaan molemmilta puolueilta tuloksia. Republikaanit haluavat edetä TPA:n hyväksymiseksi, mutta tämä ei onnistu ilman demokraattien ääniä. TPA onkin yhteinen hanke, joka toteutuu sopivassa ajankohdassa. Kongressille on tärkeää, että molemmat, sekä TPP että TTIP, olisivat uuden sukupolven sopimuksia, joissa standardit olisivat mahdollisimman korkealla. Euroopassakin on TTIPiin pyritty hakemaan uutta vauhtia, ja tapaamiseni uuden kauppakomissaari Cecilia Malmströmin kanssa on vakuuttanut minut siitä, että hänellä on vahva tahto ja halu saada uutta liikettä ja voimaa neuvotteluihin. Osallistuin marraskuun 21. päivä EU:n kauppaministerineuvoston
kokoukseen, jossa Malmström vahvisti jäsenmaille TTIPin olevan yksi uuden komission prioriteeteista. Marraskuun ministerineuvosto hyväksyi myös TTIPiä koskevat päätelmät, joissa vahvistettiin sitoutuminen neuvotteluihin kunnianhimoisesta sopimuksesta sekä korostettiin erityisesti läpinäkyvyyden avoimuuden merkitystä. Tuon kokouksen perusteella voin todeta EU:n lähtökohtien neuvottelujen eteenpäin viemiseksi olevan nyt kunnossa. TTIPin hyödyistä puhutaan vielä paljon tässäkin kuulemisessa, mutta haluaisin korostaa paria teemaa, paria asiaa. En toista niitä jo tuttuja komission vaikuttavuusselvityksen arvioita, koska viime kädessä sen sopimuksen sisältö määrittelee sopimuksesta saatavat hyödyt ja vaikutukset. Mutta viittaan vielä kerran elinkeinoelämän tutkimuslaitoksen ETLAn selvitykseen vuodelta 2013. EU:n ja Yhdysvaltojen kauppa- ja investointikumppanuussopimuksen vaikutuksista suomalaiselle elinkeinoelämälle ja yhteiskunnalle arvioivat yritykset tässä tutkimuksessa tuotantonsa arvon nousevan, kannattavuutensa paranevan sekä henkilöstönsä määrän nousevan juuri tämän sopimuksen myötä. Kauppa kasvaisi sekä tavaroiden että palvelujen viennissä ja tuonnissa. Sopimus kohentaisi täten myös suomalaisen ja suomalaisten taloudellista hyvinvointia. Kyselyn vastausten mukaan pienempien yritysten tuotannon arvo, henkilöstö ja kannattavuus nousisivat suhteellisesti enemmän kuin suurempien yritysten. Sopimuksen myötä suomalainen pieni ja keskisuuri yrityssektori saisi reilun mahdollisuuden kilpailla Yhdysvaltojen markkinoilla. ETLAn selvityksestä on hyvä jatkaa hieman eteenpäin uudempaan PK-sektoria koskevaan selvitykseen. Washingtonissa toimiva Atlantic Council teki heinä-lokakuussa kohdennetun nopean tutkimuksen ja haastatteluja PK-yrityksen johtajille EU-maissa ja Yhdysvalloissa. Kohteena olevat yritykset edustivat hyvin erilaisia toimialoja. PK-yritykset muodostavat merkittävän osan yrityksistä molemmin puolin Atlanttia. Tutkimuksen mukaan EU:n PK-yrityksistä, joita on yli 20 miljoonaa, 25% harjoitti vientiä ja 13% niistä vei tuotteitaan Euroopan ulkopuolelle. Yhdysvaltalaisista PK-yrityksistä, joita on noin 23 miljoonaa yritystä, vain 1,3% harjoitti vientiä ja alle 1% vei tuotteitaan Euroopan unioniin. Merkittävä tieto on, että vientiä harjoittavat PK-yritykset ovat kasvaneet merkittävästi toisin kuin vain kotimarkkinoilla toimivat. Kansainvälisesti suuntautuneet PK-yritykset luovat myös eniten työpaikkoja. EU:ssa vientiä harjoittavat PK-yritykset kasvattivat työntekijämääräänsä 7% vuosivauhdilla, kun taas vain kotimarkkinoilla toimivien yritysten työntekijämäärä nousi 1% verran. Selvityksen mukaan jo vientiä harjoittavat EU-yritykset näkivät suurimpina esteinä vientinsä kasvattamiseen viennin kustannukset, tullit, tekniset standardit ja testit sekä IP-oikeuksien suojan. Ne yritykset, jotka haluaisivat aloittaa viennin, pitivät pahimpana esteenä sääntelyjärjestelmän eroavaisuuksia, tulleja ja tiedon puutetta ylipäätään vientiprosesseista. TTIP-sopimuksella voidaan ratkaista ja poistaa näitä yritysten mainitsemia esteitä. Luonnollisesti PK-yritysten rinnalla myös suuremmat yritykset hyötyvät näistä sopimuksista. PK-yritykset hyötyisivät myös erityisistä infopisteistä, joissa jaettaisiin tietoa ihan käytännön kysymysten ratkaisemiseksi. Tässäkin TTIP voi auttaa, sillä sopimukseen suunnitellaan omaa PK-osiota. Ja vielä muutama sana erittäin tärkeästä asiasta, jota Suomi on pitkään pitänyt neuvotteluissa ja keskusteluissa yllä, on avoimuus eli transparenssi. Tätä avointa tiedon jakamista neuvotteluista pidän erittäin tärkeänä.
Suomi on pitkään tukenut neuvotteluohjeiden julkistamista, ja nythän mandaatti on saatavissa neuvoston nettisivuilla. Jokaisella teistä, jokaisella kiinnostuneella on mahdollisuus tutustua EU:n tavoitteisiin. Uusi kauppakomissaari Malmström on myös korostanut valtavasti neuvottelujen läpinäkyvyyttä. Komission kollegio hyväksyi marraskuun lopussa transparenssia koskevan tiedonannon, joka sisältää jo useita uudistuksia. Tietoa jaetaan yhä enemmän muun muassa komission nettisivujen kautta, ja jäsenvaltiot mukaan lukien Suomi pitävät kyllä tätä komission aloitetta erittäin tervetulleena. Täällä meillä Suomessakin keskustelu on käynyt vilkkaana, ja ulkoministeriö haluaa ja pyrkii osaltaan jakamaan tietoa sekä vastaamaan kaikkiin kysymyksiin. Meidän nettisivuillamme kannattaa vierailla, ja olemme halunneet madaltaa kynnystä kaikin tavoin yhteydenotoille ja kysymyksille. Lopuksi haluan vielä korostaa, että sopimus on tärkeä Euroopalle, erityisen tärkeä Suomen tyyppiselle täysin viennistä riippuvaiselle maalle, jonka erityisosaamista tarvitaan, mutta tällä hetkellä omat talousnäkymämme ja lähimarkkinoilla olevat talousnäkymät näyttävät synkiltä, joten näiden vapaakauppaneuvottelujen merkitys Suomelle on erittäin suuri. Kiitoksia. Kiitoksia ministerille. Meillähän seuraa itse asiassa tätä tilaisuutta myös Brysselissä noin 20 ihmistä, muun muassa useita meidän Eurooppa-parlamentaarikkoja ja suomalaisten järjestöjen edustajia EU-pääkaupungissamme. Nyt meillä on aikaa noin 20 minuuttia käydä ensimmäinen keskustelukierros, ja sitten toinen keskustelukierros käydään seuraavan esitysryppään jälkeen, jossa on Etla ja nämä kaksi yritystä. Ihan mistä tahansa saa kysyä. Meillä on täällä niin myös meidän ministeriön eri sektorien asiantuntijoita, jotka voi sitten osaltaan vastata myös kysymyksiin. Sana on vapaa. Tero Vauraste, Arctic. Nyt kuuluu. Hyvää huomenta, Tero Vauraste, Arctic Shipping. Kiitoksia erinomaisesta alustuksesta. Kysymykseni koskee Yhdysvaltain Jones Actia. Eli Jones Act on kaupan vakava este ja näkyy useilla teollisuuden haaroilla, erityisesti merenkulun puolella, mutta myös monessa muussa. Ja monissa keskusteluissa on todettu, että se on niin sanotusti ylitsepääsemätön kivi. Ja kysymykseni on, että arvelemmeko, että se on ylitsepääsemätön kivi, vai pyrimmekö viemään Jones Actiin liittyviä tavoitteita neuvotteluihin. Ja jos ei viedä kokonaistavoitetta, niin vietäisiinkö jokin osatavoite, että esimerkiksi voisimme saada vaikka alueellisia ja tai tiettyjä toiminta-alakohtaisia helpotuksia. Kiitos. Kiitoksia, Tero Vauraste, kysymyksestä. Joo, tämä on tärkeä asia ja liittyy tietenkin nyt sitten tähän amerikkalaiseen halun suojella omaa teollisuuttaan. Ja tämä on ihan selvää, että tämä on neuvottelujen kohteena tämä asia, kuten liittyen Buy Americaniin, eli julkisiin hankintoihin liittyvät asiat. Ja Euroopassa ja Suomessa nähdään erittäin tärkeänä, että nämä markkinat avautuu myös eurooppalaisille ja suomalaisille toimijalle. Mutta on selvää myös, että nämä on nyt niitä vaikeita asioita, ehkä juuri niitä asioita, joista USA:n päässä pidetään kiinni. Meillä on monia neuvotteluteknisesti tärkeitä asioita, joita me painotetaan. Mutta tämä on ihan selvää, että näitä viedään eteenpäin ja neuvottelut on tietenkin kesken tältä osin. Haluaisiko joku meidän asiantuntijoista vielä tarkemmin lisätä tähän jotakin? Juuri näin kuin ministeri sanoi, mutta kyllä myös Yhdysvalloissakin on jonkun verran herännyt keskustelua, niin jopa arvosteluakin tästä Jones Actista. Ei niin, että se olisi, politiikka olisi muuttumassa, mutta kuitenkin kuuluu jo mielipiteitä, että onko se lopulta ihan järkevää, koska sehän tulee myös Yhdysvalloille todella kalliiksi. Ja,
Ja sehän vaikuttaa myös Yhdysvaltojen vientiin, koska täytyy käyttää tietynlaisia aluksia. Ja jos näissä voitaisiin käyttää vapaammin muuta tarjontaa, mitä markkinoilla on, niin se olisi heillekin edullisempaa. Mutta se on ihan positiivinen merkki, että sellaistakin keskustelua käydään, joka voisi tietysti auttaa myös näissä neuvotteluissa. Mutta kuten ministeri totesi, niin tämä on todella vaikea koska tässä viitataan niin Yhdysvaltain turvallisuuteen ja että tämmöisten alusten käyttöön kriisitilanteissa ja niiden varusteisiin ja muuta, niin tämän tyyppinen asia ei tietysti ihan sormen napsauttamalla muutu, mutta että todella, niin kuin ministeri totesi, niin tämä on varmaan niitä loppupään vääntöjen aiheita, mutta vahva tahtotila EU:lla muuttaa, tai sitten ainakin osia siitä muuttaa, niin että jotakin tälle täytyisi tehdä. Muita kysymyksiä? Ole hyvä, Jaana Kivi. Arvoisa ministeri, komission ISDS-paperi valmistuu vasta tammikuussa. Silti otitte jo kantaa asian puolesta, niin millä perusteella? Joo, kiitos. Nyt viitataan varmaan tähän kirjeeseen, joka on lähetetty uudelle komissiolle. Oikeastaan kirjeen allekirjoitti 14 kauppaministeriä, EU:n kauppaministeriä, ja kirjeen perimmäinen sisältö ja tarkoitus oli tukea komission neuvotteluhalua ja ylipäätänsä sitä, että neuvotteluja jatketaan kunnianhimoisesti, kuten oltiin tähänkin mennessä tehty, ja sitä kautta antaa tuki uudelle komissiolle Junckerille ja myös uudelle kauppakomissaari Cecilia Malmströmille siitä, että EU-jäsenmaiden antaman mandaatin mukaisesti jatketaan neuvotteluja. Ole hyvä. Hyvää huomenta ja kiitos tilaisuudesta. Nimeni on Eeva Simola ja olen tällä hetkellä freelance-toimittaja. Eilisen iltaisen TV-keskustelun perusteella ja myöskin tämän äskeisen kuulemani perusteella, niin kysyisin, on vähän vieläkin ristiriitainen olo siitä, että kun toisaalta kaikki normit ja GMO-politiikka EU:ssa ja kaikki tällainen koetaan niin sanotusti kaupan esteiksi, ja annetaan ymmärtää, että tällä sopimuksella ollaan nyt raivaamassa kaupan esteitä, ja sitten kuitenkin sanotaan, että eilen juuri kuulin, että tarkoitus on, että EU ei neuvottelumandaatissaan luovu omista normeistaan, ei luovu GMO-politiikasta ja niin edelleen. Niin tarkoittaako tämä sopimus nyt käytännössä sitä, että me aiomme EU:na sanella Yhdysvalloille sen kauppapolitiikan, vai aiommeko me sittenkin luopua näistä kamalista kaupan esteistä? Ja se, että miten käy tällaisten pienten kummajaisten kuin tuossa Taftassa, en tiedä minne se on kadonnut, tai MAI-sopimus aikoinaan, niin puhuttiin tällaisista huolista kuin kadmiumjätteen tulosta luomuksi tuotantoon ja niin edelleen, ja siitä, että meidän normimme ovat todella erilaiset. Ja haluaisin paljon selvitystä tähän, että kuinka päin tämä ristiriita ratkaistaan, jos ollenkaan, ja jos ei sitä ole tarkoitus ratkaista, niin miksi näin suuret neuvottelut? Kiitos. Kiitos, tämä on oikein hyvä kysymys ja hyvä, että asia nousee esille. Siis todellakin niin kuin liittyen elintarviketurvallisuuteen, kuluttajan suojaan, ympäristön suojeluun, kansalaisten terveyteen, niin TTIP ei tule vaarantamaan näitä asioita. Eli tämä taso, mikä meillä tällä hetkellä sääntelyssä on, ei heikkene. Ja se sisältyy jo tähän EU:n neuvottelumandaattiin. Ja tämän on myöskin presidentti Obama hyväksynyt julkisesti. Ja katsotaan ylipäätänsä, että kun EU ja USA näistä asioista neuvottelevat, niin tässä ei niin kuin lähdetä sen alimman tekijän mukaan, vaan tavoitteena on muodostaa niin kuin korkeampi sääntelyn taso näillekin asioille, jotta siitä muodostuisi semmoinen taso myöskin tuleville ja muille kauppasopimusneuvotteluille, joita käydään muiden osapuolien kanssa. Eli se, että maailmanlaajuisesti kaiken kaikkiaan meille näillä tärkeillä alueilla sääntelyn taso olisi korkea, eli vähintään se taso, mitä EU tällä hetkellä edustaa. Ja myöskään tämä TTIP-neuvottelu ei tule muuttamaan millään tavalla sitä lainsäädäntöä, mitä EU:ssa nyt on liittyen hormonilihaan tai GMO, ylipäätään GMO-tuotteiden lainsäädäntöön. Eli se on myöskin ihan lähtökohta ja sisältyy tähän EU-maiden neuvottelumandaattiin, joka on,
joka on hyväksytty. Mutta tässä oli vielä vähän yksityiskohtaisempaa, että olisiko meillä joku ulkoministeriön asiantuntijoista, joka pystyisi avaamaan tarkemmin näitä. Niin, että näihin kaupaesteitä, mutta niitä on niin kuin valtava määrä. Eli että kaupaesteet, joo, GMO ehkä Yhdysvaltain näkökulmasta, mutta se on todella rajattu neuvottelumandaatin ulkopuolella, siitä ei keskustella. Mutta sitten on valtava määrä muita kaupan esteitä ja sääntelyssä, standardoinnissa. Esimerkkinä vaikka on paljon käytettynä auton osat, että ei voidaanko väittää, että yhdysvaltainen auto on turvaton verrattuna eurooppalaiseen autoon. Ja jos tämä voidaan niin kuin näiden osien kautta todeta, että kummallakin on yhtä turvalliset turvavyöt, niin sitten jos meillä on joku turvavyön viejä Yhdysvaltoihin, niin hän ei tarvitsisi sitä edelleen uudelleen, sitä Euroopassa standardoitua osaa niin kalliilla Yhdysvaltain standardien mukaiseksi todistaa. Ja että on valtava määrä tämän tyyppistä ja eri sektoreilla. Meillä on tärkeitä koneet ja laitteet, vaikka metsäkoneet, mikä tahansa vimpain, mitä me maailmalle viemme, me viemme niitä paljon. Ja jos näiden standardointia pystytään yksinkertaistamaan, niin se on valtava voitto. Ja missään näissä ei todellakaan ole kyse siitä, niin kuin ministeri sanoi, että sitten voisimme alkaa viemään muualle alemmilla standardilla olevia tuotteita tai että alemmilla standardeilla Suomeen tulisi tuotteita. Mutta kannattaa katsoa se laajemmin, eikä pelkästään tämän GMO:n näkökulmasta. Joo, yrittäjien. Kiitos puheenjohtaja. Olen Antti Neemala Suomen yrittäjistä ja kiitoksia ministerille erinomaisesta avauspuheenvuorosta, jossa korostui PK-yritysten rooli ja se on hyvin myönteistä tuoda tässä esille. Pohjustan kysymystäni toteamalla, että suomalaiset PK-yritykset on kansainvälistyneitä vähemmän kuin meidän kilpailijamaiden PK-yritykset, ja sen johdosta me nähdään, että tässä on erinomaisia mahdollisuuksia käsillä, jotka pitää saada realisoitumaan, ja yksi isoin kysymys tietysti on se sääntelyjärjestelmä, joka itsessään estää tai ainakin hidastaa PK-yritysten kansainvälistymistä, ja sen takia tämä koko neuvottelukuvio on tärkeä ja toivotaan sen edistyvän, mutta kysymykseni kohdistuu suoraan julkisiin hankintoihin. Meillähän EU:ssa julkisten hankintojen arvo on bruttokansantuotteeseen suhteutettuna yli 15%, ja niin se on Suomessakin, ja julkisista hankinnoista, niiden avaamisesta on puhuttu TTIP-neuvottelujen yhteydessä paljon. En oikein usko, että se on kovin yksinkertainen asia senkään jälkeen, kun periaatteessa julkiset hankinnat avataan puolin ja toisin, mutta voitteko vähän kuvata sitä, että missä mennään nyt tämän julkisten hankintojen kysymyksen suhteen? Mä ainakin aloitan tästä. Tämähän on tosiaan yksi niitä vaikeita asioita, varmaan niitä vaikeita asioita siis nimenomaan USA:n puolella, yksi niitä vaikeimpia, ja tietenkin johtuen siitä, että halutaan tai USA-lainsäädännössä ylipäätänsä tämä julkisten hankinnathan määritellään siellä osavaltiokohtaisesti, ja siellä on hyvin paljon eroja tässä. Tätä ei myöskään pystytä tämmöisellä laajemmalla lainsäädännöllä käsittääkseni muuttamaan, vaan ne on osavaltiokohtaisia päätöksiä. Mutta tämä on EU:lle, Suomelle se, että tähän tämä Buy American -käsitettä pystytään muuttamaan sen henkiseksi, mitä tämä vapaakauppasopimus tarkoittaa. Se on ihan äärettömän tärkeää. Me nähdään se juuri meidän PK-yrityssektorille suurena mahdollisuutena, ja se voisi olla aikamoinen kaupan viennin lisä niin palvelupuolelle kuin ylipäätänsä ihan fyysisille tuotteillekin. Mutta tämä on varmaan, niin kuin tuossa aikaisemmin Markku Keinänen sanoi tämän, niitä viimeisiä asioita, mitä väännetään, mutta kyllä tämä on ehdottomasti tärkeä prioriteetti ja tärkeä neuvottelun kohde aivan loppuun asti. Lisää kysymyksiä. Ne on siinä oli ja sitten siltä perältä. Ole hyvä. Oliko se sinä edessä? Joo. Sitten sinne ja sitten tuonne taakse. Mä oon Anne Ignatius, freelance-toimittaja täällä Kuluttajalehden asialla. Olisin kysynyt sellaista, tässä on tullut paljon hyviä asioita, mitä tämä sopimus toisi, mutta mitä te ajattelette, että on uhkia?
Niin hyvä, että vaikea keksiä. Tämä tulikin nyt vähän yllättäen ja vaikeampi kysymys. Mä näen nyt ehkä, jos mä tässä ihan puhun uhkana tietenkin, mä en tiedä, voisiko tätä kääntää uhkaksi, mutta se, että mun mielestä nyt ensinnäkin uhka on se, että tämä sopimus ei toteudu. Koska jos jostain syystä kävisi niin, että EU jäisi tästä merkittävästä sopimuksesta ulkopuolelle, joka siis kattaisi 300 miljoonaa amerikkalaista ja 500 miljoonaa EU-jäsentä ja muodostaa sellaisenaan valtavan suuren vapaakauppa-alueen, niin se on suuri menetys EUlle ja suuri menetys Suomelle. Ja siinä kautta myöskin mun mielestä koko maailman kaupalle, että jos me ei tällä kumppanuudella pystytä luomaan niitä maailmanlaajuisia kaupan pelisääntöjä, niin silloin siitä kärsii myös Eurooppa ja koko Suomi. Mun on nyt tähän semmoisia ihan suoranaisia uhkakuvia. Mä en ole ehkä niitä kauheasti miettinyt tässä tehtävässä vielä, että mä oon enemmän keskittynyt tähän etujen hakemiseen, mutta olisiko meidän muilla asiantuntijoilla nyt mielessä uhkia, jotka meidän olisi hyvä tässä kuitenkin ääneen sanoa? Väitän, että ei tässä sillä tavalla niin suuria uhkia ole, ja jos jotain vaikeutta olisi, niin sitten siitä neuvotellaan. Jonka voi joku nähdä uhkana, on ehkä se, että tietysti kilpailuhan tulee kasvamaan. Mutta se ei ole välttämättä uhka, vaan niinhän se aina menee. Että voi tulla sitten kilpaileva tuote jollekin tuotteelle, mutta sitten vaan täytyy tehdä parempi tuote ja kehittää siihen jotain. Mutta ei tämäkään ole niinku sellainen, että portit avautuisivat nyt yhtäkkiä niin tälle ja tuolle. Ei todellakaan. Ja sehän näkyy näissä taloudellisissa selvityksissä myös. MTK voisi sanoa, että uhka voi olla se, että tuleeko näin ja näin monta tonnia viljaa enemmän kuin mitä on laskettu tai toivotaan MTK:ssa, että sitä tulisi. Mutta tämmöiset kaikki asiat on niin kuin neuvottelupöydällä ja kun valmistellaan kansallisesti tiiviisti niin, että siinä kuullaan eri tahoja, tiedetään mikä on, niin kuin, on järkevä tonnimäärä kiintiölle. Ja sitten sitä viestiä viedään sitten neuvottelussa eteenpäin. Eli tämä uhka on niin kuin, tässä mielessä ei ole niin selvä asia, että aina uhkalle on niin kuin monta näkökulmaa, että onko se uhka vai ei. Mutta sitähän tavaraten niin käydään niin kuin kansallista keskustelua ja käydään debattia eduskunnassa ja käydään debattia valiokunnissa, jotta sellaiset mahdolliset potentiaaliset haitat niin kuin haarukoidaan ja sitten niistä käydään neuvottelua. Mutta mitään semmoista suoraa uhkaa mielestäni ei ole. Kaksi asiaa oikeastaan lisätä, kun kuluttajalehti kysyy, niin tämä ei ole uhka myöskään. Mutta entisenä kauppiaana täytyy sanoa, että kuluttajan näkökulmastahan tämä nimenomaan tarkoittaa, kun kilpailu kasvaa, niin valikoimat lisääntyy kaupassa, hinnat saattaa laskea, eli se vaikuttaa kuluttajahintoihin niin kuin kuluttajan kannalta positiivisesti. Sitten toinen asia on se, että näiden niin kuin uhkakuvia on paljon ja tätä keskustelua käydään paljon ja tämä on mun mielestä hirveän tervetullut ja sen takia on hyvin tärkeää, että tämä avoimuus lisääntyy, että me voidaan tuoda näitä pelkoja ja uhkia, mitä tähän vaikeaseen ja aika isoon asiaan liittyy. Ja varmasti ne uhkat vähenee sitä mukaan, kun tieto lisääntyy ja avoimuus kasvaa kaiken kaikkiaan. Se kommentoi jotakin. Niin tämä ei uhka, mutta haaste, kun tällainen korkean kustannustason alue, kuten EU ja siinä erityisesti Suomi ja Skandinavia tekee yhteistyösopimuksen low cost-alueen kanssa, kuten Yhdysvallat, niin meillä on niin kuin armoton haaste siinä, että miten me pystytään täällä kehittämään tuottavuutta ja tuotteita, jotta pärjätään tässä kisassa. Mutta kun uhkana on se, että jos me ei tehdä Yhdysvaltojen kanssa sopimusta, niin he tekevät joka tapauksessa toisen low-cost-alueen Kiinan kanssa. Niin miten me sitten kahta low-cost-aluetta vastaan pärjätään tässä haasteessa? Joo, jatketaan. Ole hyvä. Nyt toimii valopala. Mun nimi on Mikko Vienonen ja mä edustan täällä Pohjoisen ulottuvuuden kumppanuutta sosiaali- ja terveyssektorin osalta. Ja sattupas hyvään saumaan kyllä, vaikka kun puhuttiin näistä uhkista. Ja todellakin ihmettelen, että
uhkia ei siellä puolen pöytää nähdä, vaikka 1 100 000 eurooppalaista on niitä uhkia oikein kirjeellä kirjoittaneet ja vetoomuksella todenneet. Mun uhkani, joka todellakin on uhka, ja haluan sen tässä nyt tuoda esille, on se, että varmaankin nämä EU-normit, jotka osittain on kyllä, voi olla, että siellä on turhaakin, mutta että ainakin aika paljon hyvin tärkeitä, että niitä ei tarvitse lähteä purkamaan. Mutta täytyy sanoa, että tällä hetkellä tilanne ei suinkaan ole sellainen, ettei sitä voisi paremmaksi saada. Ja minun uhkani on se, että tämä nyt jämähtää sitten lopullisestikin kaikki kansanterveydellinen kehittämistyö silloin, jos se liittyy alkoholiin, tupakkaan, ravitsemukseen, miksei myöskin tiettyihin laitteisiin. Ja todellakin se uhka, joka on, että silloin, jos esimerkiksi Suomen eduskunta päättää pistää sokerijuomat paremmalle verolle, sehän muuten peruttiin tässä juuri vastikään sekin samantyyppisistä uhkista johtuen, niin sen jälkeen voidaan sanoa, että silloin minun investointini on tuhottu, kun minä en voi näitä sokerijuomia myydä. Tai jos alkoholimainontaa rajoitetaan, joka Suomessa on yllättävän vapaata ja paljon olisi tehtävää, no sitten voidaan sanoa, että mitäs tällä nyt sitten kansanterveyden kannalta on niin suurta merkitystä. Lopetan tämän nyt siihen, että viimeksi vuonna 2003, kun kauppaa vapautettiin ja Suomi omasta päätöksestänsä alensi alkoholiveroa, niin meillä on kuolleisuus alkoholista johtuvista syistä nousi 1000 ihmisellä vuodessa ja se jatkuu. Meillä on kuollut siitä syystä, tästä päätöksestä, tämän kaupan vapauttamisesta enemmän ihmisiä pelkästään Suomessa 10 vuoden aikana kuin koko Ebolaan koko maailmassa tähän mennessä. Joten uhkia kyllä on ja näkisin, että se ei ole siitä, että kauppa on vapaata, vaan se, että me emme saa itse päättää niistä asioista, jotka kansanterveyteen ja sosiaaliseen hyvinvointiin saattavat vaikuttaa ja ihan tietoon perustuen. Tämä on se uhka ja itse asiassa tämä välimiesmenettely on sen uhkan varsinainen peikko, koska se on vetää tämän päätöksenteon sellaiselle tasolle, että tämän tyyppiset asiat, mistä minä nyt puhun ja moni muukin, nämä 1 100 000 eurooppalaista ovat olleet huolissaan ja meidänkin pitäisi olla, niin sitä pitäisi pohtia paljon enemmän. Kaupan vapauttaminen on hyvä asia ja varmasti siitä jotain hyvää voi seuratakin, tosin siitäkään ei tietääkseni ihan varmaa ole, kuinka paljon ja millä aikataululla se tapahtuu, mutta sitä voidaan spekuloida ja toivon parasta. Kiitos. Joo, kiitos. Kiitos näistä huolista ja huolten kertomisesta. Nämä, jotka nostitte esille nyt esimerkiksi alkoholimainontaan liittyvät huolet ja muut, nämä on ihan kansallista lainsäädäntöä. Ne on nyt ja ne on jatkossakin. Tämä sääntely ei tule meille EU:sta eikä tämä tule USA:sta jatkossa, ei mistään muualta. Ne on ihan kyllä tämän rakennuksen kansalliset päättäjät, jotka näistä asioista vastaavat. Myöskään tämä vapaakauppasopimus ei tule, tähän ei tule sisältymään julkiset palvelut, eli ne on kansallisesti päätettävissä jatkossakin, miten me terveyspalvelumme järjestämme. Kolmas asia oikeastaan, jonka mä näen sitten toisaalta kääntäen tämän mahdollisuutena, on tämä meidän terveysteknologiaosaaminen. Suomessa on valtavan korkeatasosta terveysteknologiaosaamista meidän yliopistoissa eri puolilla Suomea, ja on törmännyt jo kovasti siihen itse asiassa kysyntään, mitä maailmalla on sen eteen, minkälaisia järjestelmiä ja mittareita Suomessa kehitetään, muun muassa näidenkin asioiden edistämiseksi ja terveyden edistämiseksi ylipäätänsä. Ja siinä mielessä mä myöskin kääntäisin tätä mahdollisuudeksi. Tämä on mahdollisuus suomalaiselle osaamiselle, jota meidän pitäisi toki käyttää myös enemmän täällä kotimaassa. Paljon käsiä. Nyt meidän täytyy tehdä niin, että ryhmitetään nyt näitä kysymyksiä. Mennään vähän yli, koska on tosi hyvä, että käydään, vai sopiko kaikille, että käydään tässä kohdassa keskustelua. Lyhennetään vaikka sitten toisessa päässä, että keskusteluaika, että ei katkaista tätä. Mutta tehdään nyt niin, että mä oon ihan sekaisin nyt näissä käsissä, että otetaan 3 kättä kerrallaan, niin lähdetään nyt tältä puolelta, kun tuolla onkin sopivasti 3 kättä. Että te 3, niin ensimmäisenä. Oliko sen enemmän käsiä? Ole hyvä. Mä olen Kati Pietarinen Vihreä Lanka-lehdestä. Mua kiinnostaisi tämä sääntelyyhteistyöneuvosto, joka liittyy tähän TTIP:hen, josta on tosi vähän puhuttu
eli tämä Regulatory Cooperation Council, mitä se tarkoittaa ja kelle se antaa valtaa? Ensimmäinen kysymys ja sitten toinen. Kiitos. Mä olen Heli Mäkipää Kuluttajaliitosta. Haluaisin tosi nopeasti nostaa keskusteluun uhkien suhteen tämän välimiesmenettelyn. Ja esimerkiksi Martti Koskenniemi on Ylen uutisissa nostanut esiin tämän, että periaatteessa tämmöinen välimiesmenettely siirtäisi vallan eduskunnalta yrityksille, oikeastaan rakentaisi niin kuin rinnakkaisen epädemokraattisen järjestelmän. Niin koetaanko tätä uhkana? Kiitos. Leena Simola, Kuluttajaliitosta vielä toinen. Leena Simonen, Kuluttajaliiton puheenjohtaja. Mä jatkan tätä asiaa sillä tavalla, että niin nyt jos lähdetään siitä, että EU:n kuluttajasuojan taso ei alene ja nämä standardit säilyy esimerkiksi elintarvikkeissa niin korkealla tasolla, jonka EU on hyväksynyt, niin se merkitsee sitä, että USA joutuu sopeutumaan. Että se on kova neuvotteluhaaste. Nythän kansainvälisessä kuluttajajärjestössä keskustellaan sitä, että nimenomaan tällä elintarvikesektorilla on ne suurimmat uhkat. Mutta sitten toisaalta mä sanoisin, että se, että kilpailua saadaan, sehän on ehdottomasti kuluttajan etu, saada hintakilpailua, saada laatukilpailua, saada valikoimakilpailua. Kysymys, mikä on ollut kriittisessä keskustelussa koko kansainvälisessä kuluttajaliikkeessä ja myös meillä, on se, että miten turvataan neuvotteluissa se, että keskeisten elintarvikkeiden sisäinen laatu saadaan säilymään korkealla tasolla, kun ajatellaan tuotantomenetelmiä, käsittelytapoja ja sitten materiaalia, josta tuotteet muodostuvat. Hyvä. Ja vielä se kolmas tai neljäs sallitaan. Joo, Niina Nurkkala, kansanedustajan avustaja. Jatkasin vielä tästä investointisuojasopimuksesta. Eli tässä tosiaan komissiollahan on vähän niin kuin kahta kantaa, on tämä Malmströmin puoli ja sitten itse Junckerin puoli. Juncker olisi valmis vielä katsomaan, että jos tätä investointisuojaa ja välimiesmenettelyä ei otettaisi mukaan näihin neuvotteluihin lainkaan. Nyt tässä on käynyt ilmi, että Suomi olisi ikään kuin tällä nykyisellä mandaatilla tukemassa tätä Malmströmin kantaa, mutta vääntäisin vielä rautalangasta, että mitkä on ne perustelut, minkä takia investointisuojasopimuksen täytyy olla mukana näissä neuvotteluissa. Esimerkiksi USA:lla ja Australiallahan ei heidän vapaakauppasopimuksessaan ole investointisuojaa mukana. Kiitos, jos mä aloitan tässä nyt. Mä aloitan vaikka tästä investointisuojasopimuksesta, kun tästä tuli kaksi kysymystä. Tämä on tärkeä oikeastaan niin kuin siitä syystä tämä investointisuojasopimus, että me halutaan tässäkin sopimuksessa luoda yrityksille semmoinen ennustettava toimintaympäristö niin, että ulkomaisia yrityksiä kohdellaan lainsäädännössä tasapuolisesti ja syrjimättömästi. Ja tässä on tietenkin myös tarkoituksena se, että niin kuin komissaari Malmström on oikeastaan koko ajan sanonut nyt tässä komissaarina toimiessaan, että hän haluaa hyvin tarkasti nyt kuunnella eri tahoja, käydä keskustelua siitä, että minkälainen tämän investointisuojan pitäisi olla, miten sitä pitäisi muuttaa, miten sitä pitäisi modernisoida suhteessa aiempiin investointisuojasopimuksiin, mitä nyt maailmalla on, ja suhteessa myös siihen kirjaukseen, mitä niin kuin mandaatissa tällä hetkellä EU-jäsenmaat ovat niin kuin hyväksyneet. Mutta tämä on erityisen niin kuin tärkeä siinä mielessä, että kun mietitään Suomeakin, niin että suomalaisille yrityksille turvataan ennustettava toimintaympäristö. Että sen kaltainen järjestelmä meidän pitää rakentaa. Tämä on myös tärkeä siinä mielessä, että Suomelle, joka valmistaa paljon investointihyödykkeitä, meidän yritykset on hyvin paljon investointihyödykkepainotteisia, niin tämä voisi avata meille aikamoiset mahdollisuudet nimenomaan viennin muodossa ja sitä kautta tuoda sitten kasvua ja uusia työpaikkoja. Ylipäätänsä tämä investointisuoja-asia ei ole niin kuin paha asia sellaisena, niin kuin ei investoinnitkaan huono asia. Niitä yritetään houkutella kaikkialla maailmassa lisää ja me myös Suomeen tarvitaan enemmän investointeja. Joten kun on tämmöinen suojasopimus, niin se voi myös niin kuin ennaltaehkäistä monenlaisia ongelmatilanteita, kun jo etukäteen niin kuin tiedetään ne pelisäännöt myös,
siltä osin. Tähän EU-jäsenmaat ovat siis mandaattiin hyväksyneet sen, että investointisuojasopimuksesta neuvotellaan. Tämän on hyväksyneet siis kaikki 27 jäsenmaata. Ja tämä on siellä osana, mutta neuvottelujahan tästä ei ole vielä millään tavalla aloitettu USA:n kanssa. Nämä neuvottelut on vasta edessä ja EU:ssa halutaan nyt todellakin käydä läpi tämän julkisen kuulemisen tulokset, joita siis vastauksia tuli yli 150 000. Arviointi parhaillaan käynnissä ja arviointi valmistuu tuossa alkuvuodesta. Eli sen jälkeen vasta tehdään johtopäätöksiä siitä, että mihin suuntaan tätä investointisuojaa on syytä kehittää, miten sitä modernisoidaan, miten se sopii nimenomaan tähän EU:n ja USA:n väliseen sopimukseen. Eli nyt on oikeastaan just sen keskustelun ja kuulemisen aika, ja mun mielestä hyvin aidosti tässä ei oikeastaan komissiossakaan ristiriitaa sellaisenaan ollenkaan, koska Cecilia Malmström on sanonut sen hyvin selvästi, että hän haluaa kuulla ja myöskin sit kehittää tätä investointisuojaa. Ja siinä mielessä EU:ssa on tällä hetkellä aika niin kuin, tai minun mielestäni erittäin yhteinen halu ja tahto siihen, että kaiken kaikkiaan vapaakauppasopimus etenee niin, että siellä on myös tämmöinen moderni uusittu investointisuoja mukana. Se on myös niin kuin EU:n etu. Mutta sitten tässä oli liittyen vielä näihin standardeihin. Olisiko niin, että käykö, että Markku Keinänen vastaa näihin muihin kysymyksiin vielä, jos haluat jatkaa tästä välimiesmenettelystä jotain tarkemmin. Joo, ja vielä tästä elintarvikepuolesta heitän palloa. Onko meillä Sara ei ole täällä? Jukka, Marjut, mietitte varmaan niin vastausta tähän elintarvikehuoleen. Mutta mä voisin vastata ensin tuohon Regulatory Council-kysymykseen, että tämmöinen nimi ei ole ollenkaan osuva ja se on harhaanjohtava ja sitä ei pitäisi kutsua, mitään ei tietysti vielä edes olemassa, mutta että mitä tähän syntyykin, niin sitä ei pidä kutsua Regulatory Councilliksi, koska se antaa väärän kuvan. Että tässä on kyseessä niin mitä ajatus siitä, että nyt kun on Euroopan puolella standardoijia ja sitten on USA:n puolella standardoijia. Pitäisi löytää joku body, missä ne yhdessä katsoo niiden standardien niin kuin yhdenmukaisuutta ja sitä, että mikä niiden standardien taso on. Tässä ei ole sen kummemmasta asiasta kyse, mutta Council-nimi tietysti antaa niin kuin ymmärtää, että Yhdysvallat tulisi mukaan meidän lainsäädännön valmisteluun. Siitä ei todellakaan ole kyse. Tämä on pelkästään näiden kaupan esteiden puolella tai jos se sellaisena tulee, tämä on ihan ensimmäinen ajatus, niin kaupan esteiden puolella tapahtuvaan yhteistyön elin, body. Ja sitten mikä on EU:n lainsäädäntö, niin se kulkee tästä ihan erillään. Kysymys välimiesmenettelystä, että miksi tässä sopimuksessa tarvitaan. Tässä yksi semmoinen iso kriteeri on myös se, että tämä EU-USA-sopimushan, kun se edustaa 50% maailman bruttokansantuotteista, sillä on aika iso merkitys ihan tämmöisten globaalien sääntöjen luojana. Kaikki varmaan haluaa, että meillä on välimiesmenettely, niin vaikka Kiinan kanssa tehtävässä sopimuksessa tai jonkun muun vastaavan maan, ja jonka oikeusjärjestelmä vastaavan maan kanssa, Niin mikäli tätä investointisuojaa ei ole tässä EU-USA-sopimuksessa, niin kyllä se vaikeuttaa meidän neuvotteluasetelmaa sitten näiden muiden maiden kanssa käytöissä neuvotteluissa, joihin me tätä investointisuojaa haluamme. Ja muutenkin tätä kannattaa ehkä hahmottaa sitä kautta, että tässähän ei neuvottele Suomi ja USA, tässä neuvottelee EU, 28 maata ja USA, jolloin kuva on tietysti hieman erilainen. Mut vastaatko Marjut tähän elintarvikekysymykseen? Joo, kiitoksia. Tosiaan tuohon elintarviketurvallisuuteen, niin molemmat neuvotteluosapuolet sekä USA että EU lähtee, tai molemmilla on tahtotila, että elintarviketurvallisuutta, turvallisuuden taso säilytetään korkeana ja siihen ei tule mitään muutoksia. Ja toinen tämä neuvottelujen lähtökohta on WTO:n kansainväliset säännöt. Siellä on tällainen sopimus kuin eläinlääkintä- ja kasvinsuojelusopimus, jota tunnetaan nimellä SPS-sopimus. Ja siellä olevat periaatteet, niin molemmat tietysti on hyväksyneet se jo liittyessään
GATT ja WTO, niin se on tämän sopimuksen yksi peruslähtökohta. Ja sitten toinen, mitä tässä mihin sopimuksessa pyritään niin, ja tavoitellaan, on yhteistyön tiivistäminen eläinlääkintäviranomaisten välillä, jotta tällaisia tilanteita, elintarviketurvallisuuteen liittyviä tilanteita tai tarpeettomia kaupan esteitä elintarviketurvallisuus tai elintarvikealalla, niin ei syntyisi jatkossa. Eli yhteistyön tiivistäminen ja kansainvälisen sääntöjen noudattaminen edelleen. Kiitoksia. No niin, ja sitten otetaan vielä kolme rypäs, mutta sitten me täytyy katkaista. Sä olet jo saanut puheenvuoron. Et sä saanut? Anteeksi, no sit saat. Okei, no. Hei, Anki Sirola ja toimin myöskin tuolla kansanterveyspuolella. Haluaisin esittää muutaman kysymyksen ja kommentin. Ensimmäinen oli ehkä tässä, mitä tuolla täälläkin nyt paneelissa on kuultu ja myöskin Twitterissä kommentoitu ja mitä paljon on puhuttu, on tästä, että vakuutellaan siitä, että tämä sopimus ei koske tiettyjä sektoreita, niin kuin esimerkiksi julkisia palveluita, tai Englannissa on paljon esitetty huolta siellä julkisen terveydenhuollon, miten tämä vaikuttaa, tämä TTIP-sopimus siihen, ja kovasti vakuutellaan, että se ei vaikuta siihen mitenkään, ja edelleen jatkuu asiat niin kuin ennenkin, niin eikö tässä tapauksessa olisi sitten järkevää sulkea jotain tiettyjä toimialoja tai jotain julkisia palveluita, esimerkiksi terveydenhuolto tai jotkut tärkeät kansanterveydelliset kysymykset, niin kuin alkoholi tai tupakka, niin kokonaan tämän sopimuksen ulkopuolelle. Silloin se olisi selvä peli, koska kun on tämmöisiä sopimuksia aiemminkin tehty ja nyt jo ennakoitu siitä, mitä tämäkin sopimus mahdollisesti tuo tullessaan, niin puhutaan tällaisesta niin sanotusta trade creepistä. Eli se niin kuin kauppasopimus hiipii ikään kuin, olisi kuitenkin koskemaan niitä sektoreita, joita nyt vakuutellaan, että ne olisi turvassa. Niin selkeyden ja myös sen kansallisen turvallisuuden itsemääräämisoikeuden kannalta poissulkemisia, kuten Ranska on jo tehnyt ilmeisesti. Asia on se, olisi mielenkiintoista tietää, että täälläkin on esitetty kovasti huolia ja uhkakuvia ja on myöskin kyseenalaistettu niitä etuja, joita tästä sopimuksesta on esitetty. Niin jos nyt kävisi sitten niin, että aika menee eteenpäin ja sopimus solmitaan ja vuodet kuluu ja huomataan, että sitä onkin enemmän huonoa kuin hyvää seurauksena. Esimerkiksi tulee demokratiavajetta tai näitä välimiesoikeudenkäyntejä tai muuta. Ja sitten huomataan, että ehkä tämä ei ollutkaan niin hirveän hyvä idea ja halutaan irti tästä sopimuksesta. Niin miten se tapahtuisi? Ja sitten tälle blokkiin, siellä oli käsiä näitä kaksi siinä ensin edessä ja sitten sun takana. Kiitoksia. Heikki Ketoharju, kysyisin tästä sopimuksesta ja sen merkityksestä työntekijöille. Tässähän on paljon puhuttu yrityksistä, on puhuttu kuluttajista, mutta tämä työntekijäpuoli on jäänyt aika vähälle. Eli ymmärtääkseni kuitenkin komission oma selvityksen mukaan TTIP-sopimuksen tarjoama talouskasvu olisi melko vähäistä ja työpaikkoja ei syntyisi ainakaan aluksi lainkaan, vaan ne saattaisivat jopa joiltain osin vähetä. Onko tähän ministerillä kommenttia, onko todellakin näin vai mihin nämä perustuu nämä arviot siitä, että tämä vilkastuttaisi meidän taloudellista toimintaa ja talouskasvua. Ja toinen tähän työsäädöksiin liittyvä kysymys on tietenkin nämä ILO-sopimukset, joita kaikkia Yhdysvaltoja on ratifioinut. Eli onko niin, että työntekijöiden oikeudet tässä heikkenisivät tämän sopimuksen, TTIP-sopimuksen myötä? Ja sitten vielä kolmantena kysymyksenä esittäisin, tässä nyt on ollut montaa mieltä tästä investointisuojasta ja julkisista palveluista. Niihin liittyen kysyisin, että vaikka sanoitte, että julkiset palvelut jäävät sopimuksen ulkopuolelle, niin eikö tämä investointisuoja nimenomaan mahdollistaisi sen, että jokin ulkomainen, vaikkapa nyt sanotaanko terveyspalveluyritys, voisi vaatia pääsyä Suomen markkinoille tai vaatia muutoksia Suomen lainsäädäntöön. Ja sitten sun takana viimeinen kysymys, sitten suljetaan tämä keskustelusessio. Ulla Närhi, sosiaali- ja terveysministeriö. Palaan vielä näihin kansanterveydellisiin haasteisiin. Meillä täällä EU:n alueella on tosi hyvä kansanterveydellinen tilanne ja korkeat kriteerit esimerkiksi lääkkeiden tai terveysteknologisten valmistajien, terveydenhuollon laitteiden ja tarvikkeiden valmistuksessa. Niin nyt kun näitä neuvotteluja käydään, niin pitää huoli siitä, että tämä EU:n korkea kriteeristötaso ei pääse laskemaan, että me ei sitten hyväksytä semmoisia kriteereitä, jotka olisi uhka meidän kansanterveydelle. Kiitoksia. Joo, kiitos näistä kysymyksistä. Tosiaan, kuten tuossa aiemmin
on sanottu, niin näiden siis kansanterveyteen, kansalaisten terveyteen, elintarviketurvallisuuteen, ympäristösuojaan, kuluttajan suojaan taso ei heikkene tämän sopimuksen myötä. Se on siis jo määritelty siinä mandaatissa, se on lähtökohta, kun EU lähtee neuvottelemaan. Kuten sanoin sen myös, että presidentti Obama on tämän myöskin arvioinut näin julkisesti. Eli siltä osin tätä on pidetty niin tärkeänä asiana meille, että se on siellä jo lähtökohta. Tästä voisi varmaan vielä enemmän sitten meidän asiantuntijat kertoo ylipäätään. Samoin niitä on julkisten palvelujen osalta, kuten me esimerkiksi eilen kuultiin uutisissa kauppakomissaarin sanomaan, että julkiset palvelut eivät sisälly tähän sopimukseen. Mutta sitten vaikutuksista varmaan pystytään, tässä myöskin asiantuntijat pystyy enemmän kertomaan, että vaikutusarvioita on hyvin erilaisia ja tietysti niin kuin niitä suhteutetaan sen mukaan myöskin, mikä niin kuin esimerkiksi taloustilannekin tällä hetkellä on, mutta erään komission arvion mukaan on siis arvioitu näitä työpaikkavaikutuksia niin, että jos sekä tämä TTP, eli tämä USA:n Tyynenmeren sopimus ja sekä tämä TTIP toteutus, niin työpaikkoja voisi syntyä noin 2 miljoonaa lisää. Mutta nämä vaikutusarviointien tekeminen on hyvin, hyvin vaikeaa. Ja se tietenkin hyvinkin paljon riippuu sopimuksen sisällöstä. Miten kunnianhimoinen se on, mitä se sisältää, ja sitä myötä vasta, kun oikeastaan sopimus on valmis, pystytään tekemään tarkkoja vaikutusarvioita, mutta selvää on, että kasvua ja työpaikkoja tällä syntyy nimenomaan myös EU:hun ja varmasti myös Suomeen sitä kautta, kun PK-yritykset pystyy vientiään lisäämään. Ville Kaitila vastaa tähän omassa esitelmässään tähän työntekijäkysymykseen. Vassi väärin. Japani. Joo. Japani ja TTIP, nyt meni jo päässä sekaisin. Voisin kuitenkin tätä ilosopimuksesta, että voi heittää kuitenkin väitteen, että näillä vapaakauppasopimuksilla niin kun vahvistetaan työntekijöiden oikeuksia siten, että, ja tämä on hyvin tärkeä periaate myös Yhdysvalloilla, kun Yhdysvallat neuvottelee tätä omaa TPP-sopimustaan, että siellä on niin kun työntekijöiden asemaa vahvistavia tekijöitä mukana tässä sopimustekstissä. Ja tässä EU-USA-sopimuksessa tässä ajatuksena on se, että tämän kautta niin ei saada kyllä Yhdysvaltoja ratifioimaan niitä pöytäkirjoja, joita Yhdysvallat ei ole ilosopimuksessa ratifioinut, mutta he ovat suostuvaisia siihen, että vahvistetaan tällainen julistus, jonka he ovat itsekin hyväksyneet, ja tämä julistus sanoo, että näitä, vaikka ei olla allekirjoitettu sopimuksia, niin niitä noudatetaan. Eli se tavallaan sama lopputulema, mutta se tulee pikkusen kiertotietä. Ja mitä sitten tulee vielä tähän investointisuojaan ja sen niin kuin, tavallaan niin kuin hiipivään demokratiavajeeseen, niin tämä on kyllä virkamiehenä niin kuin pakko kiistää, että, ja teemme sen mielellämme, koska me ihan oikeasti nähdä tällaista mahdollisuutta. Eli kansallinen lainsäädäntö on kuitenkin se, mitä kaikkien investoijien on noudatettava. Ja kunhan tämä kansallinen lainsäädäntö tehdään niin, että sillä ei syrjitä ulkomaista eri tavalla kuin kotimaista. Ja se on se kysymys. Ja meillähän on itsellämme esimerkiksi voimassa 66 investointisuojasopimusta, eikä meitä vasta ole nostettu kanteen kannetta. Ja juuri siitä syystä, että emme me täällä Suomessa niin kuin kohtele eri tavalla eri puolilta maailmaa tulevia investoijia verrattuna sitten meidän omiin investointeihimme. Eli että tässä suhteessa me kyllä olemme luottavaisina, eikä sen takia ole sitä sitten uhkana kirjoittanut. Huomaan, että täällä Twitterissä on paljon keskustelua tästä uhkajutusta, että me ei ole tätä nähty uhkana, mutta meistä ihan oikeasti sellaisena nähdä. Kannattaa tässä investointisuojassa niin tutustua näihin, komissionkin on julkistanut omilla sivuillaan, niin aivan näihin uusimpiin sopimusteksteihin. Siellä on aika yksityiskohtaisesti kuvattu EU-Singapore-sopimuksen tulleet investointipykäliin tai muutokset näihin investointipykäliin, joissa on esimerkiksi vahvistettu selkeästi kansallista lainsäädäntöoikeutta. Siellä on määritelty se, mikä on reilu toimi, mikä on kohtuuton toimi.
siellä on todettu, että mikäli investoijan kanne on perusteeton, investoija maksaa itse oikeudenkäyntikulut. Tämä on ollut yksi keskeinen väite, että näitä kanteita nostetaan, mutta kun näiden uusien järjestelmien mukaan joutuu maksamaan täysin kulut itse, niin todennäköisesti se tällaista hillitsee. Siellä on myös mahdollisuus lopettaa täysin perusteeton kanne lyhyen, sitten on erilliset kirjaukset. Myös välimiesten avoimuutta on lisätty huomattavasti, eli että heidän täytyy sitoutua tällaisen code of conductiin, heidän täytyy ilmoittaa omat sidonnaisuutensa. Nämä uudet välimiesmenettelyt ovat avoimia niin pitkälle kuin ne voi avoimia olla, kun kuitenkin yritysten välisistä asioista kyse, mutta ne on avoimia, niihin voi kansalaisjärjestötkin tehdä välintuloja. Tämä muuttuu hyvin radikaalisti. Eli että mä luulen, että jo näilläkin säännöillä niin nämä niin kuva näyttää vähän erilaiselta. Mutta mä luulen, että nyt meidän täytyy tämä keskustelu, hän kertoi sen tuossa oman esityksensä yhteydessä, niin tämä keskustelu saa pysäyttää. Kiitoksia todella paljon aktiivisesta osallistumisesta ja sekä täällä että Twitterin kautta. Ja nyt mennään näihin taloudellisiin vaikutuksiin vielä, ja siinä yhteydessä vastataan tähän työntekijäkysymykseen myös. Ville Kaitila, ole hyvä. Ville Kaitila on työskennellyt Etlassa vuodesta 1996 lähtien ja tutkinut Euroopan integraatiota ja tulotasojen konvergoitumista, ulkomaan kauppaa ja tuottavuuskehitystä. Ja hän on myös ollut mukana tekemässä näitä Etlan omia selvityksiä tästä aiheesta. Ville, ole hyvä. Miksi tämä nyt? Se on okay. Niin pitkä, että se on niin liian pitkä. Kiitoksia, herra puheenjohtaja, arvoisa ministeri, arvoisat kuulijat. Kiitän tilaisuudesta tulla keskustelemaan tämän sopimuksen arvioiduista taloudellisista vaikutuksista, niin kuin mä lisäsin tähän omaan otsikkoon niin oman taustani vuoksi. Eli siis ei esimerkiksi juridisista vaikutuksista. Mä käyn tässä esityksessä ensin vähän numerotietoa läpi, jotta saadaan tämä asia perspektiiviin. Ja sitten käsittelen tutkimusta ensin sitä Etlassa puolitoista vuotta sitten tehtyä tutkimusta ja sen jälkeen muuta tutkimusta. Se tulee pikkasen toistoa tuohon aiempaan, mutta osittain vähän eri näkökulmista. No niin, ensinnäkin tämä alue kattaa taloudellisesti ison osan maailman taloutta. Siellä on tällä hetkellä noin 827 miljoonaa asukasta ja sieltä EU:n puolella reilu 500 ja Yhdysvalloissa noin 320 miljoonaa. BKT, jos katsotaan käyvin valuuttakursseen, on noin 46% maailman bruttokansantuotteesta. Ja ostovoimakorjattuna, missä otetaan hintataso huomioon, niin on noin 34% maailman BKT:stä. Tässä EU ja USA on ihan tasapainoiset tekijät, eli niiden osuus viime vuonna oli sama. Mut koska nämä on näin isoja, joskin pieneneviä osuuksia, koska kehittyvät taloudet kasvaa nopeammin, koska tämä on näin iso osa maailman taloudesta, niin tässä on sitten mahdollisuus myös vaikuttaa ulkomaankaupan sääntelyympäristöön myös laajemmin maailmanlaajuisesti, mikä ei ole vähän merkityksellinen asia. Toki sen arvioimisen tai sen merkityksen arvioiminen on vaikeaa. Sitten jos mennään Suomen ja Yhdysvaltojen välisiin taloussuhteisiin hieman, niin Yhdysvaltojen osuus meidän koko viennistä, tavarat ja palvelut, oli viime vuonna vajaa 7% ja tuonnista vajaa 5% ja viennin puolella se oli neljänneksi tärkein vientimaa. Tämä on näitä bruttovientilukuja, joita lehdissäkin käsitellään aina kuukauden välein, kun uudet tavarakauppaluvut julkaistaan. Sitten voidaan katsoa tätä vähän toisesta näkökulmasta. WTO ja OECD on laatineet tällaisen tietyille vuosille. Tässä on uusin vuosi, on 2009, millä dataa löytyy. Arvonlisäyksen vienti ja tuonti eri maiden välillä. Ja arvonlisäys on se osa meidän tuotantoa, jonka pohjalta sitten maksetaan palkat ja toisaalta yrityksille tai omistajille voitot. Tai itse asiassa
tässä suhteessa tärkeämpi asia meidän talouden kannalta kuin nämä bruttokauppaluvut. Ja toinen, missä tämä tilasto eroaa noista äsken esitetyistä luvuista, on se, että tässä on mukana vienti kolmansien maiden kautta. Eli ei pelkästään suoraan, jos me puhutaan tuosta Yhdysvalloista, niin Yhdysvaltoihin, vaan sitä kautta, että jos suomalaista arvonlisäystä viedään esimerkiksi Ruotsiin, ja se käytetään siellä johonkin tuotteeseen, joka viedään Yhdysvaltoihin, niin se arvonlisäys onkin meidän vientiä Yhdysvaltoihin, eikä Ruotsiin. Ja tässä tämä kuva on pikkasen erilainen kuin näissä bruttovientiluvuissa, ja siinä 0,9 tämän OECD-WTO-laskelman mukaan, joka tehdään panostuotosmalleilla. Yhdysvaltojen osuus oli 10% meidän arvonlisäyksen viennistä, ja tuonnin puolella 8%. Eli se tässä tarkastelussa nousee tärkeämmäksi kuin pelkästään näillä viennin ja tuonnin bruttoluvuilla tarkasteltuna. Sitten suorista sijoituksista yhdellä kalvolla. Yhdysvaltojen osuus, yhdysvaltalaisten yritysten osuus suorien sijoitusten kannasta Suomessa on yli 6%. Ja nämä on tärkein suorien sijoitusten lähde Ruotsin jälkeen. Ja sitten toinen tilastokeskuksen tilasto kertoo, että yhdysvaltalaisten yritysten osuus ulkomaisten tytäryritysten henkilöstöstä ja liikevaihdosta Suomessa 2 vuotta sitten oli noin 12%. Ja tämä on tärkeää, että nämä suorat sijoitukset tulee tämmöisistä kehittyneistä teollisuusmaista, koska sen myötä sitten voidaan lähtökohtaisesti odottaa, että sieltä tulee myös hyvää liiketoimintaosaamista, joista suomalaiset yritykset tai se suomalainen toiminta täällä, se tytäryritys, olisi sitten perustettu tänne Greenfield-investointina tai sitten ostettu, niin kuin itse asiassa suurin osa teollisuusmaiden välisistä suorista sijoituksista tapahtuu, niin hyötyy näistä kansainvälisistä kontakteista ja liiketoimintaosaamisesta enemmän. Ja että aika lailla, jos katsotaan työllisyyttä, niin balanssissa Suomen ja Yhdysvaltojen välillä, että vuonna 2012 yhdysvaltalaiset yritykset työllisti Suomessa 26 000 henkilöä ja suomalaiset Yhdysvalloissa 31 000. Jos katsotaan Suomesta ulospäin, niin Yhdysvallat oli viime vuonna neljänneksi tärkein suorien sijoitusten kohdemaa, sillä Ruotsi on selvästi korkein. Sitten Hollanti ja Belgia on pikkasen Yhdysvaltojen edellä, mutta Hollanti on tällainen suorien sijoitusten välikulkumaa verotuksellisista syistä, ja se voi olla, että USA menisi tässä ainakin sen Hollannin ohi myös, jos pystyttäisiin näistä tilastoista puhdistamaan tämä tekijä pois. Näiden lukujen tarkoituksena oli mulla näyttää, että Yhdysvaltain markkinat ja suorien sijoitusten kautta yritykset on tärkeitä Suomen kansantaloudelle. Sitten mennään vähän tähän kaupan vapauttamisen yleisiin vaikutuksiin taloustieteen empiirisestä ja teoreettisesta kirjallisuudesta, joka on siis myös koskee yhtä hyvin maan sisäistä liiketoiminnan esteiden alentamista kuin sitten maiden välistä. Niin kun alennetaan näitä esteitä, oli ne sitten minkälaisia vaan, oli ne sitten veroja tai teknisiä esteitä tai muita, niin liiketoiminnan kustannukset alenee, sitä lisää kauppaa, investointeja, kun liiketoimintamahdollisuudet kasvaa, ja tämä johtaa tämän kokonaisuuden kannalta tehokkaampaan tuotannon ja resurssien, eli siis inhimillisten taloudellisten resurssien sijoittumiseen suhteellisten etujen mukaan. Ja tässä ennen kaikkea tämä loppu on tärkeä, ja sen kautta tulevat vaikutukset. Jos kilpailu kiristyy, niin kuin aina kauppaa vapauttaessa, sielläkin on tässä tähän viitattu, nyt aamupäivän aikana viitattu. Sitä pakottaa yritykset innovoimaan vastaamaan tähän kilpailun kiristymiseen. Se alentaa monopolivoittoja, kun yritykset pikkasen muuttaa tuotetta, niin se on pikkasen erilainen kuin muut tuotteet, niin siinä
katsotaan tulevan tämmöisiä monopolivoittoja, jotka sitten kutistuu, kun kilpailijat vastaa tähän uuteen tuotteeseen markkinoilla. Se alentaa hintoja, lisää valikoimaa ja sitten kilpailun kiristymisen kautta, innovoinnin kautta tuottavuus kasvaa. Ja tuottavuuden kasvu on se tekijä, joka oikeastaan ainoa tekijä pitkällä aikavälillä, joka voi nostaa meidän palkkojamme ja tämmöistä aineellista elintasoa. Ja ketkä tästä hyötyy, niin ne tehokkaammat yritykset, jotka pystyy toimimaan tässä kiristyneessä kilpailussa ja niillä laajemmilla markkinoilla, sekä näiden asiakkaat, olen sitten kuluttajia tai muita yrityksiä, koska yritykset tietysti käy hyvin paljon kauppaa toisten yritysten kanssa, sekä sitten julkinen sektori ostaessaan panoksia, välituotteita. Tässä on siis sekä sitten välituotteet yrityksillä, että myös investointitavarat, niin koneet ja laitteet ja tällaiset. Sitten me tehtiin 1,5 vuotta sitten tutkimus, joka suunnattiin, tai sen tutkimuksen osana tehtiin yrityskysely Yhdysvaltojen markkinoilla toimiville suomalaisille yrityksille. Eli tässä haettiin niitä yrityksiä, joilla on kokemusta USA-markkinoista. Se löytyy meidän tai Etlan kotisivuilta raportteja sarjasta numero 8 vuodelta 13. Tähän mä oon pikkasen kerännyt näitä tuloksia. Siihen vastasi 104 yritystä. Ja se oli aika kattava siinä mielessä, että Suomen vienti, ne oli lähinnä vienti ja suorien sijoitusten kautta nämä yritykset valikoituneet tähän. Tämä joukko kattaa aika hyvin Suomen viennin Yhdysvaltoihin, samoin kuin suorat sijoitukset Yhdysvalloissa. Ja se on prosenttiosuudet niistä vastaajista, jotka odottivat tämmöisellä 5 vuoden keskipitkällä aikavälillä positiivisia vaikutuksia. Me määriteltiin siihen, että tämä sopimus olisi hyvin kattava ja tämä tietysti vaikuttaa sitten tuloksiin, mutta määritelmä oli se, että se on kattava. Ja näistä yrityksistä noin 3/5 arvioi, että niiden tuotoksen arvo Suomessa nousisi, joka toinen arvioi, että kannattavuus Suomessa nousisi ja joka kolmas arvioi, että henkilöstön määrä Suomessa nousisi. Joka neljäs arvioi lisäävänsä suoria sijoituksia Yhdysvaltoihin ja joka neljäs oli kiinnostunut tästä julkisten hankintojen markkinoista USA:ssa. Tavaratuontia katso näistä yrityksistä, mutta tämä oli painottunut suomalaisiin vientiyrityksiin. Sitä täytyy ottaa tässä huomioon. Näistäkin joka neljäs arvioi, että tavaratuonti Yhdysvalloista voisi kasvaa. Joka seitsemäs, että palvelujen tuonti USA:sta kasvaisi. Tavaravienti sitten, tässä näkyy tämä painotus yritys tässä joukossa. Melkein 3/5 arvioi, että tavaravienti Suomesta, viennin arvo kasvaisi suhteessa siihen tilanteeseen, että meillä ei olisi tätä sopimusta. Ja reilu 1/3 arvioi, että palvelujen vienti Suomesta kasvaisi. Ja se, mikä on tässä ennen kaikkea tärkeää, josta siitäkin on puhuttu tänä aamupäivänä, on, että pienten yritysten arviot oli keskimääräistä positiivisempia. Tämmöisiä vastaavia tuloksia on yrityskyselyistä myös Saksassa ja Yhdysvalloissa, mitä mä oon nähnyt. Ja tämä pointti on se, että meillä ei oikeastaan kauheasti ole enää tulleja EU:n ja USA välisessä kaupassa, muuta kuin jossain vaatteissa ja tällaisissa. Mutta kun nämä kaupan esteet on lähinnä teknisiä erilaisia standardeja ja regulaatioita, ja ne sitten taas on niiden koko tai este sillä yrityksellä, ei riippu sen yrityksen koosta tai sen kaupankäynnin koosta, vaan se on samanlainen sitten tyypillisesti, oli se yritys pieni tai suuri, joten se rasittaa enemmän näitä pieniä yrityksiä, joilla on vähemmän resursseja käsitellä näitä esteitä. Ja Suomen vientihän on hyvin keskittynyt suhteellisen pieneen määrään suuria yrityksiä, jotka menestyy hyvin maailmalla, mutta se olisi hienoa, että siellä kasvaisi enemmän myös uusia, vähän pienempiä, keskisuuria viejäyrityksiä. Ja tässä tämä yrityskysely, se vastaa taloustieteen teoreettisia, empiirisiä
kirjallisuuden tuloksia. Tässä ensimmäisenä mä viittasin jo, että nämä tekniset esteet on tämä suurin ongelma transatlanttisessa kaupassa tänä päivänä, mutta se, mikä on tutkimuksen kannalta haasteellista, on se, että näiden mittaaminen on vaikeaa verrattuna siihen, että meillä olisi näitä tulleja. Mut tuloksina kaupankäyntikustannusten ja investointiesteiden aleneminen johtaa kaupan ja investointien kasvuun. Ja tuotantokannattavuus, työllisyys, yritykset arvioi kohenevan Suomessa. Eli nämä olivat ne yritykset, jotka toimivat Yhdysvaltojen markkinoilla, ne yritykset, jotka katsovat hyötyvänsä tällaisesta kaupan vapauttamisesta. Sitten tietysti on yrityksiä, jotka kohtaa eri tavalla tämän tilanteeseen sen kilpailun kiristymisen kautta, ja mä palaan siihen kohta. Sitten tämä tärkeä pointti, että pienet yritykset tai pienet ja keskisuuret yritykset hyötyy tällaisesta sopimuksesta enemmän kuin suuret. Eli itse asiassa tämä nykyinen tilanne tukee vähän kuin suurien yritysten toimintaa suhteellisesti ottaen. Ja sitten kansalaisten keskimääräinen aineellinen hyvinvointi kohoaa tulotason nousu, niin se tulee sieltä tuottavuuden nousun kautta ja sitten valintamahdollisuuksien kasvun myötä. Sitten mä siirryn tähän laajempaan muuhun kirjallisuuteen, joka on empiiristä. Mulla on kaksi ryhmää tässä. Yleensä kaupan vapauttamista on tutkimuksessa käsitelty yleisen tasapainon CGE-malleilla, josta varmaan eniten käytetty ja vaikutusvaltaisin on tämmöinen GTAP-malli, joka on Yhdysvalloissa yhdessä yliopistossa kehitetty, mutta sitä kehitetään maailmanlaajuisesti siinä tutkijayhteisössä. Ja näissä CGE-malleissa, kansantalous, siis myös työmarkkinat, niiden oletetaan aluksi olevan tasapainotilassa, sitten tapahtuu joku muutos, tässä tapauksessa kaupan vapauttaminen, ja sitten se mallissa markkinat sopeutuu, mukaan lukien työmarkkinat, ja sitten lopussa saavutetaan taas tasapaino. Ja tässä mallissa se tapahtuu nopeasti, oikeastaan se sopeutuminen ohitetaan tässä, ja se tapahtuu reaalipalkkojen, se tuottavuuden kasvun kautta koulutuksen, mutta näissä malleissa ei ole, siis sinne voi sen säätää, mutta lähtökohtaisesti siinä ei käsitellä, tai siellä ei ole työttömyyttä tai ei ainakaan suhdannetyöttömyyttä. Eli ne vaikutukset menee tuottavuuteen. Voidaan ajatella niin, että jos on, niin kuin EU:ssa tällä hetkellä on, EU:n työttömyysaste on 10% keskimäärin ja maiden välillä on huomattavia eroja, niin osa näistä tuottavuusvaikutuksista menisi sitten siihen positiiviseen työllisyysvaikutukseen, mutta silloin ne tuottavuus- ja tulovaikutukset jäisi pienemmiksi. Ja tulokset yleensä ottaen, kun käytetään näitä CGE-tutkimuksia kaupan vapauttamisen analysointiin, niin ne on positiivisia. Siinä alenee ne kustannukset ja se sitten kiristää kilpailua ja resurssit siirtyy tehokkaampaan käyttöön. Mutta tehdyt oletukset vaikuttaa sitten tietysti näiden tulosten suuruuteen. Ja erityisesti tässä asiassa, joka meillä tässä on nyt mielenkiinnon kohteena, niin näiden teknisten esteiden mittaaminen on asia, joka nyt sitten selkeästi on, no kuten aikaisemminkin sanoin, niin vaikea verrattuna siihen, että meillä olisi vain tullien alentaminen, niin kuin monessa tapauksessa toisen maailmansodan jälkeisen aikana, kun maailmankauppa on vapautettu, niin on tapahtunut. Tästä EU-USA-sopimuksesta, niin sen vaikutuksista näissä mallilaskelmissa on saatu EU:n BKT:lle tuommoisen tasokorotus, tuommoinen 0,3–0,5% pitkällä aikavälillä, eli tämmöisen sopeutumisajanjakson jälkeen. Tämä on käyttäen semmoisia kohtuullisia oletuksia tästä teknisten esteiden alentamismahdollisuuksista. Sitten siellä on pidemmällekin meneviä arvioita siitä, että tai rohkeampia arvioita niiden alentamisesta, mutta näihin nyt yleensä viitataan. Ja tämä vajaa 0,5% on sitten se on
näkyy se, se on tuottavuudessa ja sitten se on tuloissa sama korotus, koska siinä ei ole sitä, sitä työvoimaa. Tai se koko vaikutus menee tuottavuuden kautta tuloihin ja BKT. Sitten päästään kritiikkiin. Mä oon tässä käsitellyt kahta paperia, jotka tänä vuonna on tullut. Toisessa on mallilaskelma ja toisessa ei. On tämmöinen Rasan ja kumppaneiden paperi, jossa he kritisoi yleensä näiden CGE-mallien yleisen tasapainomallien käyttöä. Sekä sitten tämän TTIP-tutkimuksessa tehtyjä oletuksia erityisesti. Ja heidän argumenttinsa on, että nämä oletukset CGE-malleissa on epärealistisia, eli esimerkiksi tämä työmarkkinoiden nopea sopeutuminen ja sopeutumiskustannuksia ei huomioida. Se on tietysti totta, että siellä ei ole niitä sopeutumiskustannuksia. Mä kohta palaan siihen, että mitkä nämä rasaat kumppanit laskee näiksi sopeutumiskustannuksiksi. Sitten heidän mukaansa että teknisiä esteitä on yliarvioitu, mikä sitten sit on se seuraus, että tietysti kun lasketaan niiden esteiden poistamisen vaikutus, niin sieltä tulee korkeammat vaikutukset kuin jos nämä esteet arvioidaan matalammiksi. Mä en oikein osaa ottaa tähän kantaa. Et tuolla on tehty aika laaja kyselyyn perustuva arvio siitä, siis EU:n ja USA:n puolella suunnattu kysely näiden esteiden suuruudesta ja sitä kautta ne on mitattu. Rasanet kumppanien mukaan BKT kasvaa vain vähän. Se on ehkä vähän makuasia nyt sitten, onko se 0,3–0,5% tasokorotus vähän. Ja vasta ajan myötä tällainen viittaa tähän sopeutumisaikaan. Sitten heidän mukaansa heikossa taloustilanteessa, joka tietysti asiana koskettelee tällä hetkellä enemmän EU:ta kuin Yhdysvaltoja, työmarkkinoiden sopeutuminen on kivuliaampaa. Ja näin varmastikin itse asiassa on. Jos talous kasvaisi reippaasti ja uusia työpaikkoja syntyisi enemmän kuin erityisesti tällä hetkellä tai viime aikoina eteläisessä Euroopassa on ollut, niin varmaan työmarkkinoiden sopeutuminen olisi helpompaa. Sitten he kritisoi sitä, että EU:n sisämarkkinakauppa pienenee tässä, mutta se on sinänsä luonnollinen, kun jos me alennetaan kaupankäynnin esteitä jonkun toisen, erityisesti nyt kun se on iso, se kauppakumppani Yhdysvallat, niin se vähän siirtää sitten kauppaa tai kaupan osuuksia sille puolelle kaupankäyntiä, mutta mä itse en pitäisi tätä minään ongelmana. Sitten he kritisoivat sitä, että vaikutukset ei jakaudu maittain ja yksilöittäin tasaisesti, mutta näinhän tietysti on kaikissa asioissa. Ja Euroopan integraatio on yksi tietysti, minkä kanssa Euroopassa on eletty ihan EFTA ja EEC:n kautta jo puolen vuosisataa. Mä palaan tähän kohta vielä. Ja sitten heidän mukaansa pitkällä aikavälillä muun muassa kuluttaja- ja ympäristönsuoja voivat heiketä, mutta tämä on niitä juridisia asioita, joihin täälläkin on nyt jo on viitattu, ja mä en niitä käsittele. Sitten on tämmöinen Capaldon tutkimus tästä lokakuussa, kun se lokakuulta, joka on työpaperina yhdessä yhden amerikkalaisen yliopiston sarjassa, ja hän on käyttänyt erilaista mallia tässä. YK on käyttämää Global Policy-mallia tässä omassa tutkimuksessaan, joka on aika erilainen, ja siinä Capaldo saa kielteiset vaikutukset EU:lle suhteessa perusuraan, eli suhteessa siihen maailmaan, joka olisi tässä laskelmassa, jos tätä sopimusta ei laadita. Ja sitten kuitenkin USA:n kohdalle hän saa sieltä plusmerkkiset tulokset. Mutta malli on hyvin erilainen kuin nämä yleisen tasapainon mallit, joita yleensä käytetään kaupan vapauttamisen tutkimisessa. Ja tämä YK-malli painottaa talouskasvun lähteenä keynesiläisittäin kysynnän merkitystä, kun sen sijaan nämä yleisen tasapainon mallit on ehkä enemmän
se tarjonta kehikoita tai lähtöisiä analyysejä. Ja se, mitä Capaldo tässä tekee, niin siinä otetaan se ensin tuleva ulkomaankaupan muutos näistä yleisen tasapainon mallilaskelmista, koska tällä YK-mallilla niitä ei voi laskea, ja syöttää nämä vaikutukset sinne YK-malliin ja antaa sitten tämän mallin pyöriä niiden kauppamuutosten vaikutuksen, laskea ne läpi siellä. Ja hänen tulostensa mukaan EU-nettovienti alenisi tässä, ja sopimuksesta hyötyvät toimialat eivät tämän laskelman mukaan pystyisi paikkaamaan heikkojen toimialojen työllisyysmenetystä, eli siellähän on se, että kun nämä resurssit siirtyy, niin jotkut toimialat, jotkut yritykset, jotka on tehokkaampia, ne kasvaa nopeammin, ja sitten tämmöiset pienemmät, tai ei välttämättä pienemmät yritykset, mutta yritykset, joiden kilpailukyky on heikompi, ne supistuu, ne resurssit, taloudelliset, inhimilliset siirtyy näistä heikommin toimivista ja kutistuvista yrityksistä niihin tehokkaampiin ja tuottavampiin yrityksiin. Ja tämä on se tuottavuuskasvu ja tulovaikutus, joka tästä sopimuksesta näissä yleisen tasapainon malleissa tulee. Sitten tämän Capaldon tutkimuksen mukaan funktionaalinen tulojako kehittyisi työtuloja vastaan Euroopassa. Ja kun työllisyys alenisi, niin sitten sitä kautta kokonaiskysyntä ja BKTkin alenisi suhteessa perusuraan. Eli tämä on se kehikko, mikä tässä hänen paperissaan on noin lyhyesti kuvattuna. Sitten kommenttina nyt oikeastaan tähän Razanet Capaldon lähinnä siihen näihin papereihin, niin se vaikutuskanava, joka, ja tämä on mun viimeinen kalvoni, vaikutuskanava, joka näissä yleisen tasapainon malleissa on, eli se, että tuotanto tehostuu ja resurssit siirtyy nopeammin kasvaviin ja korkeamman tuottavuuden yrityksiin, niin se mun nähdäkseni puuttuu tästä heidän keskustelusta tai tuosta Capaldon mallista. Ja sitten Raza, että kumppanit siinä omassa paperissaan tietyllä tavalla vähättelee sitä, koska he arvioi tai pitää tätä vaikutusta, BKT-vaikutusta pienenä. Mutta Eli siitä puuttuu tämä tehostumisvaikutus tästä YK-mallista, joka on varmasti muussa käytössä hyvä. Mutta yleisempänä kommenttina tähän näiden heidän papereihinsa, niin näiden tulosten pitäisi koskea kaikkia kaupankäynnin esteiden alentamista, mukaan lukien siis EU:n sisämarkkinakauppa. Ja historia kuitenkin osoittaa koko sotien jälkeiseltä ajalta, että markkinoiden avaaminen on yleisesti ollut talouskehitystä tukevaa. GATTin, myöhemmin WTO:n piirissä, Suomen näkökulmasta EFTA, EEC, vapaakauppasopimukset, sitten EU, integraatio ja sitten tietysti myös EU:n sopimukset muun maailman kanssa, jotka vapauttaa kauppaa kahdenvälisesti. Niin mä en ymmärrä sitä, minkä takia tämä EU:n ja USA:n välinen vapaakauppasopimus jotenkin poikkeaa tästä yleisestä linjasta, joka on käsittääkseni suhteellisen yleisesti tunnustettu ja tutkimuksessa todennettu. Sitten palatakseni näihin sopeutumiskustannuksiin, joka Razan paperissa on laskettu 10 vuodelle, joka tulee siinä työttömyyskorvausten kasvun kautta ja verotulojen pienenemisen kautta, voisi lukea mahdollinen tämmöinen lisäkoulutus, jota työvoimalle sen sopeutumisen edistämiseksi täytyy antaa, niin heidän laskelmansa on, että se olisi 3-6 miljardia euroa vuodessa. Eli 10 vuodessa voisi olla jopa 60 miljardia euroa, mikä tietysti kuulostaa paljolta, mutta he suhteuttavat sitä siihen, siinä paperissaan EU:n bruttokansantuotteeseen, joka on 13 000 miljardia euroa. Ja tämä 6 miljardia, joka Razalla ja kumppaneilla on tämä suuri arvio, on alle 0,05% EU:n BKT:stä. Ja tuo 3 miljardia on vaan hieman yli 0,02% BKT:stä. Eli nämä sopeutumiskustannukset, minun mielestäni, jos katsotaan näitä lukuja, ovat hyvin pienet.
Mutta koska sitä sopeutumista on, niin kuin he ihan oikein siinä nostavat esiin, niin sitä sopeutumista tasoittamaan, niin kuin meillä on ollut aikaisemmankin taloudellisen integraation kanssa, kuin myös sitten silloin, kun meitä kohtaa joku teknologinen shokki, esimerkiksi että paperin kysyntä maailmalla vähenee, tämmöistä tapahtuu koko ajan, niin meillä on siihen työkaluja, verotus, tulonsiirrot sekä sitten poliittisia, koulutuspolitiikkaan liittyviä välineitä, asuntopolitiikkaa, jotka auttaa työmarkkinoita sopeutumaan näihin muutoksiin. Sitten mä päättäisin siihen, että rakenteelliset uudistukset on tärkeitä Euroopassa ja riippumattakin tästä EU-USA-sopimuksesta. Ja kiitän mielenkiinnostanne. No niin, kiitos Ville. Siinä tuli paljon dataa. Ja nyt vielä ihan heti perään, niin yritysjutut 10 minuuttia kumpikin, niin silloin meille jää vielä niin 10 minuuttia noin keskustelulle. Ensimmäisenä otetaan niin kuin pienen teknologian siirtoon erikoistuneen palveluyrityksen puheenvuoro ja sitten suuremman terveysteknologiayrityksen puheenvuoro. Että Pekka Kemppainen, ole hyvä. Vielä kuittaan, että silloin kun puhutaan tästä vapaakaupasta, niin puhutaan markkinoille pääsystä, niin siinä on tietysti mukana niin kuin eri osa-asioina, niin teollisuustuotteet ja maataloustuotteet, investoinnit, mutta myös palvelut ja julkiset hankinnat, niistä on jo paljon puhuttukin. Ja tässä on yritys, joka edustaa näitä palvelujen vientiä. Ole hyvä. Timme saadaan tuonne. Aha, hiirellä. Kato, se ei olekaan hipaisu. Kiitoksia. Jälleen heitettiin yksityisen sektorin haaste. Parannatko annat tuottavuutta 30%? Kiitos. 15-10. Minä edustan tosiaan tällaista teollisuuden alaa, joka on vanha ala. Valuja on tehty 3000 vuotta, mutta silläkin alalla ratkaisee se, miten moderni ja miten tehokas teknologia on käytettävissä. Ja edustan tässä nyt, niin kuin, että tulen kahdesta, oikeastaan kolmesta eri yritystaustasta. Mihanat Worldwide on tällainen 1920-luvulla perustettu valukomponenttien ja muiden teknisten tuotteiden teknologiasiirtoon erikoistunut globaali yhtiö. Ja sitten tämä Clean Hub on nyt suomalainen pari vuotta toiminut startup-yritys, joka keskittyy suomalaisen korkean teknologian siirtoon Suomesta ulkomaille siellä, missä sitä tarvitaan. Myöskin niin kuin PK-yrityksistä, joilla ei omia rahkeita ole lähteä kansainvälistymään, niin me teemme sitten siihen tällä Mihanat-konseptilla mahdollistamme sen mennä muualle. Ja jos Suomessa ei ole mahdollista valmistaa jotakin, kun tämä on niin kalliiksi ajettu, niin myydään sitten know-howta ja otetaan sieltä lisenssimaksut Suomeen ja tehdään prototyypit täällä. Tämä on noin lyhyesti se ansaintalogiikka. Mihanaitin verkosto on tosiaan maailmanlaajuinen, se toimii franchising- ja lisensointiperiaatteella. Ja ajatellaan tätä PK-sektorin, PK-yritystä, mistä minä tulen, niin ne mitä yrityksiä minä omistan kokonaan, kuten tämä Mihanait Worldwide, niin, ja sitten ne, missä minä olen osakkaana 20-30%, niin niiden liikevaihto on tuommoista 30 miljoonaa maailmanlaajuisesti. Mutta me ollaan kuitenkin maailman ainut globaali ja kuitenkin merkittävin valukomponenttien teknologian erikoistunut yritys. Sitten se, että myöskin vanhoilla aloilla pystytään tekemään bisnestä ja Suomesta käsin myöskin operoimaan maailmalla, eikä vain pelkästään näillä muotialoilla, joita on sitten välillä se on biotekniikkaa, välillä se on sitten, nyt se näyttää olevan peliteollisuutta, ja 90-luvulla se oli telekommunikaatiota. Minun teema on se, että maailmassa kannattaa valmistaa sellaisia tuotteita, joita aina tarvitaan. Eli jos katsotte, mitkä on maailman niin kuin
kalleimpia brändejä, niin ne on Coca-Cola, Kentucky Chicken, McDonald's ja niin edespäin. Ja sitten tulee tällaisia niin kuin tekstiileihin liittyviä, vaatetukseen liittyviä ja tulee Ikea. Tuotteita, joita aina tarvitaan. Mutta meillä Suomessa näyttää olevan sellainen politiikka, että ne ei kelpaa, ne ei ole seksikkäitä, ne ei ole kivoja, jotka ei ole tämmöisiä uusia huuhaa-aloja, joista sitten myöhemmin tulee tietysti vanhoja aloja myöskin, mutta tässä on hyvä esimerkki valutuotannosta, joka on totta kai savupiputeollisuudeksi täällä luokiteltu ja ulos äkkiä, ettei ihmiset siellä vaan sairastu ja niin päin pois, niin kuitenkin sitä tarvitaan koko ajan enemmän, kun markkinat globaalisoituu ja valuja tarvitaan moottoreissa, paistinpannuissa, potkureissa. Myös tämä seuraava yritys Planmeca, joka kertoo täällä heidänkin niin kuin fiksut sairaalatuotteissa, niissä on sitten niin kuin alumiinivaluja rungoissa kaikessa. Kun mennään isompiin markkinoihin, isompiin volyymeihin, niin kannattaa tehdä valaamalla sen sijaan, että se pusataan jossakin levyistä tai muista värkeistä. Ja tässä näkyy se, että maailman valutuotanto ylitti ensimmäisen kerran taas 2007 aikaisemman tasovuonna 2011 ja 2012 se menti ensimmäisen kerran yli 100 miljoonan tonnin. Eli siellä ollaan vanhalla alalla menossa ylöspäin. Ja sitä, nyt Suomessahan se on mennyt taas näin ja Euroopassa menee niin kuin alaspäin kilpailukyvyn puutteen vuoksi. No sitten tämä Clean Hub, me tehdään niin kuin tänne uusiutuvan energian puolelle projekteja, joissa meidän yhteistyökumppanit edustaa eri tahoja. Tässä on tämmöinen viimeisin portfolio nyt, että tätä Miihanaitin pohjaisesta valukomponenttibisneksestä on menty sitten näihin tuulivoimapuoleen, eli me koitetaan nyt sitten saada auttaa suomalaisia tuuliturbiinivalmistajia, kuten Merventoa, löytämään uudet markkinat. Tässä on mainittu kaksi aluetta, Skotlanti ja Vietnam. Sitten meillä on tämmöistä niin kuin puhtaan energian teknologiaa, suomalainen firma kehittänyt fantastisen tavan, millä puhdistetaan merivettä ja likaisia vesiä niin kuin juomakelpoiseksi ja kasteluvedeksi. Sitten meillä on energiantehokkuudesta ja hiilidioksidin niin kuin nappaamisesta alas. Ja nämä kaikkihan on sellaisia, joita Yhdysvalloissa tullaan tarvitsemaan, kuten esimerkiksi varsinkin tämä 30% pitäisi energiatuotannon hiilidioksidipäästöjä saada alas. Siihen meillä on fantastinen teknologia Suomesta viedä sinne testattu. Sitten viimeisimpänä, mutta vähäisimpänä, olen edistämässä semmoista projektia porukkani kanssa, että saataisiin Suomeen hiilikuidun valmistusteknologia. Se selluteollisuus vie sitä eteenpäin, että he tekevät niin kuin ligniiniä sellusta, joka nyt on poltetaan noissa kattiloissa, mutta tässäkin ideassa olisi se, että tehdäänkin ligniinistä hiilikuitua, joka on ihan niin kuin tulevaisuuden huipputuote. Ja näistä vinkkeleistä sitten mä olen toiminut tämän Miihanaitin kautta Yhdysvalloista käsiin maailmalle 93 vuodesta lähtien. Sitten olen välillä rakentamassa sinne tuotantolaitokseen. Nyt me ollaan menossa sitten niin kuin joko USAan kautta Vietnamiin tai suoraan tai sitten puhtaasti Yhdysvaltoihin. Ja nyt varsinaiseen teemaan, niin mä nostan tässä nyt muutaman jutun pintaan, millä tällä sopimuksella voitaisiin auttaa eurooppalaista ja suomalaista pientä ja keskisuuriteollisuutta saamaan lisää kauppaa. Meillä on Atlantin takana maa, jossa on rahaa, sijoittajia. Suomessa niitä ei ole. Tämä on aivan naurettavaa se, että meidän pääomasijoittajat sijoittaa vuodessa noin 70 miljoonaa euroa rakennemuutoksiin, startuppeihin, kaikkiin. Ja ennen siihen sai sitten, että saatiin toinen mokoma sitten institutionaalisia sijoittajilta, kuten vakuutusyhtiöiltä, ja sitten kolmas osuus pankeilta. Nyt pankit ei ota mitään riskiä, ne ei anna niin kuin euroakaan, ellei siinä ole 50% Finnveran tuki ja takaus, jolloin nyt me on menty siitä, että omistajan ja pääomasijoittajien pitää panna kaksi, jotta saadaan sitten niin kuin sieltä pankki Finnvera-tasolta se toinen kakkonen. Ja tällä 70 miljoonalla operoida. Sillä on muutama kymmenen startuppia tai yritysjärjestelyä. Nyt idea oli se, että voitaisiko tässä nyt sitten rakentaa sellainen SME-työkalu eurooppalaisten eläkevakuutusyhtiöiden, jotka ovat varovaisia, ja sitten amerikkalaisten suursijoittajien, finanssipiirien plus yksityisten sijoittajien, joka sitten suuntaisi
riskisijoituksia amerikkalaisiin ja eurooppalaisiin PK-yrityksiin, kumpaan suuntaan tahansa sitten ollaankin menossa investoimaan. Koska nyt tavallaan se eläkekertymä, mikä Suomessa on kerätty, se 170 miljardia, niin se on sijoitettu ulkomaille. Niin kuin Eero Lehtikin on todennut kansanedustajana useamman kerran, että siitä voitaisiin pikkusen niin kuin suunnata johonkin, mutta eläkeyhtiöllä on omat kriteerinsä, ei saa riskierata mitään, pitää vaan tulla varmaa tuottoa, mutta olisiko tässä sitten sellainen niin kuin rajallisen riskin mahdollisuus? Koska Suomesta ei näitä pääomasijo, siis tätä rahaa, niin tämä, siihen se törmää aina, että raha ei löydy. A, olet väärällä alueella, me sijoitetaan vain siihen, mikä me osataan. B, olet vanhaa, olemassa olevaa teknologiaa, et ole hype-ala. Tai sitten niin kuin paras kommentti oli, yksi sanoi, että no ei me tunneta sitä hommaa, ettei me lähdetä sun kanssa siihen. Eli sieltä se on se, tämä pääoma pullonkaulan ratkaisi myös toinen, tai se ensimmäinen keskeisin asia tässä SME. Saitaisiko siihen sellainen eurooppalainen instrumentti? Sen haluaisin tuoda tähän keskusteluun. No sitten se toinen on se, että meidän on nyt vaikea palkata suomalainen spesialisti, joka osaa sen meidän IPR on meillä ja sen teknologian, niin palkata Yhdysvaltoihin. Koska siellä pitää panna se julkiseen hakuun, ja jos löytyy paikallinen kaifari, joka on sama kokemus, sama näin, niin sun pitää palkata se paikallinen. Ja aina kun sä palkkaat bisneksesi ulkopuolella tai jonkun, niin sä todennäköisesti koulutat kilpailijaa. Kuten Nokiakin koulutti Huaweiin porukan Suomessa ja sitten ne meni sinne ja lopputulos on tiedossa. Niin saata sillä tavalla, että jos amerikkalainen firma tulee tänne Eurooppaan tai Suomeen, niin he voisivat tuoda omansa tänne ja me kun mennään Amerikkaan, me voitaisiin viedä omaamme. Mutta nyt me joudutaan taiteilemaan se työhakemus sillä tavalla, että pitää kirjoittaa, että 20 vuotta pitää olla ammattikokemusta Suomesta, suomen kielellä tehtynä työtä. Pitää olla tottunut karvalakkiin ja muuhun tämmöisiin arktisiin olosuhteisiin. Ja tällä tavalla me saadaan niin supistettua se niin, että yhtä amerikkalaista ei löydy, joka voi pistää hakemuksen siihen. No siihen tarvitaan sitten juristeja, jotka tekee tämmöiset paperit ja näin. Että tämä niin kuin ammattiporukan, osaajaporukan vaihtuminen, ja tämä ei koske pelkästään niin kuin näitä insinöörejä ja muuta, vaan ihan niin kuin siis tuotantoprosessi, kun me tehdään technology transfer, teknologiasiirto Suomesta USAan, sinne tarvitaan myös ihan niin kuin työntekijätason porukkaa tekemään ne hommat siellä ja kouluttamaan jengiä vuodeksi, puoleksi toista. No se viimeisin sitten asia tässä oli se, että ruotsalaiset on rakentanut fantastisen systeemin, millä mennään Amerikassa niin kuin ihon alle ja päästään sinne markkinalle. Ja se on heillä tämmöinen general consul. Ruotsin kuningas nimeää Michiganin general consuliksi Lennart Johanssonin, joka on siellä toiminut 36 vuotta bisneksissä, kerännyt paljon rahaa yksityiselle sektorille, pääomasijoittajia ja muuta. Ja hän sitten ottaa minut kädestä kiinni, että nyt Pekka tehdään tämmöistä bisnestä täällä, kun hän on siellä jo sisällä. Ruotsin valtio maksaa hänelle pientä palkkiota eläkkeen lisäksi, mutta se millä hän tekee sitä duunia, hänellä on VIP-kortti, hän menee punaista käytävää kaikilla lentokentillä, hänellä on diplomaattirekisterinumerot autossaan, jos parkkeeraa ja se parkkisako voi repiä sen ja näin. Ja hän on sisällä jo siellä. Meidän suurlähetystötyypit istuu jossakin Washingtonissa, New Yorkissa ja niin kuin tuijottaa aggressiivisesti puhelinta, että tulisi nyt joku yhteydenotto. Ja tässä on niin kuin se ero, ja sen takia me ollaan vähän niin kuin Ruotsista jäljessä, eikä ihan vähänkään. Heillä on joka näissä tärkeissä valtioissa, kun USAhan on tilkkutäkki, eihän se ole mikään yksi maa, niin siellä on sitten niin kuin omat generalkonsulit, joka luo siellä. Esimerkiksi tämä Lennart Johansson on vienyt 68 ruotsalaista firmaa Michiganin valtioon pelkästään, yksi mies. Montako on vienyt Suomen niin kuin lähetystö, Finprot, kaikki tämä yhteensä. Suosittelen tekemään laskelman. Sitten toinen kysymys on se, että kun nyt sitten sanotaan, että no, millekä firmalle sitten voitaisiin antaa sitä tukea, joka tässä SME-instrumentissa olisi tähän transaktiiviseen investointipuoleen, niin meillä on systeemi, tekee, tsekkailee kaikki tuotekehitysprojektit,
antaa kansainvälisen kasvun suunnittelun apurahaa tai avustusta ja seuraa sitä yritystä. Ja siellä on niin kuin se, missä tiedetään, onko tämä niin kuin feasible vai ei. Ja sitten tulee Finvera, joka myös sen arvioi. No pamautetaan sen päälle vielä tämä investointituki täältä niin kuin, eläkeyhtiöistä ja muista sijoittajatahoista ja Amerikasta. Niin rupeaa pelittämään. Mutta tähän se siellä on se katto on aina se tota niin, rahan puute. Mitä minä muuta vielä toivoisin? Onko mulla aikaa? Ei. No niin, en toivo muuta. Mä olin yksillä messuilla, kiersin tässä viimeksi ja minun teema oli se, että I'm a man who is short of 5 million pounds. Täällä minä en kysy tietää rahaa, mutta myöhemmin kyllä. Kiitoksia. Kiitoksia palautteista. Ei ollut ainakaan maksettu puheenvuoro. Tämä työntekijöiden viisumikysymykset on itse asiassa ja maahantulokysymykset on yksi osa, iso osa näitä neuvotteluja, ja joihinka pyritään parannusta saamaan. Mutta sitten mennään Planmekan terveisiin. Joo, hyvää päivää kaikille vaan. Eli mä oon Planmekan myyntijohtaja. Toiminut 16 vuotta terveysteknologian viennissä. Mun henkilökohtainen kokemus on enemmän Aasian Tyynenmeren suunnasta, mutta vastaan kaikesta meidän laitemyynnistä maailmanlaajuisesti tällä hetkellä, että myös Yhdysvaltain kaupan asia on lähellä sydäntä tietysti. Mulla ei juuri aikaa jäänyt puheeseen, joten yritän olla hyvin lyhyt sananen tavoistani poiketen. Muutama sana Planmekasta ensin, eli ollaan suhteellisen nuori yritys, tämmöinen varhaisessa keski-iässä reilu 40-vuotias yritys, mutta me ollaan tässä ajassa kasvettu maailman suurimmaksi yksityisomisteiseksi tämän alan hammasalan teknologian yritykseksi. Ja tässä on varmaan pieni ero tyypilliseen suomalaisen yrityksen tarinaan 70-luvulla aloittaneet. Me lähdettiin kansainvälistymään vahvasti ja globaalisti heti. Ja meidän yrityksen perustaja, omistaja, joka nykyisinkin meitä johtaa siellä kuin suurta perhettä, hän lähti heti rohkeasti maailmalle, laukku täynnä ja pää täynnä rohkeita ideoita ja ilman turhia pelkoja. Tässä 40 vuodessa me on tosiaan kasvettu yhdeksi maailman johtavista. Ja sen kasvun salaisuus on tietysti paitsi rohkeus, niin se on myös erittäin vahva tuotekehitys. Meillä on tällä hetkellä tämän alan yksi laajimpia tuotevalikoimia digitaalisista hammashoitoyksiköistä, eli missä potilasta hoidetaan sitten kaikkea diagnostiikkaa, mitä hammasalalla tarvitaan. Ollaan menty myös medikaalialalle. Meillä on tytäryritys PlanMed, joka tekee muun muassa mammografia, röntgeneitä ja ortopedisia CT-laitteita. Ollaan myös jakelubisneksessä Euroopan nopeimmin kasvava täyden palveluhammasalan jakelutalo, kuuluu myös Planmeka-konserniin. Numeroina me ollaan tänä vuonna saavuttamassa tuollaista lähes 700 miljoonaa euron liikevaihtoa ja muutaman vuoden tähtäimellä meidän vakaa tavoite on ylittää miljardin euron raja. Tämä tulee aidosta teknologiamyynnin kasvusta, joka on jatkunut koko meidän historian ajan. Myös näiden suurien taloudellisten kriisien aikana, mitä oli viime vuosikymmenen loppupuolellakin, niin me on pystytty ylläpitämään kasvua. Siinä on tietysti paljon tekijöitä, mutta yksi on tämä globaali läsnäolo, eli ollaan kaikilla mantereilla ja päämarkkinoilla läsnä. Terveysteknologia on siitä hyvä ala tietenkin, koska se on eettistä, tehdään aidosti hyvää ja se saa yleensä investointeja eri maissa silloin, kun valtiotkin pyrkii elvyttämään. Eli kasvu on ollut vakaata ja siinä on suuria teknologisia hyppäyksiä tässä takana ja siinä me on pystytty pysymään kärjessä. Meitä on tällä hetkellä 2600 henkeä, eli ollaan aika iso perheyrityksenä. Ja täällä Suomessa meitä on noin 900. Ja ollaan tosiaan vankasti perheyritys, mikä takaa meille pitkän tähtäimen näkymät. Me investoidaan vahvasti tuotekehitykseen ja meillä on tosiaan sen sijaan, että tuijotettaisiin vuosineljänneksen lukuja, niin meillä on tämmöinen ylellinen tilanne, että voidaan katsoa myös vuosikymmenien päähän hyviä nousevia teknologioita ja niin edespäin. Suomi on pieni maa, meitä on vain reilu 5 miljoonaa ihmistä ja hammaslääkäreitä noin 5000, niin se ei anna vielä semmoista pohjaa, mitä tarvitaan voimakkaalle tuotekehitykselle. Mehän viedään lähes kaikki tuotannosta, eli 98%, noin 120 maahan yli 500 kumppanin kautta, mitä meillä on maailmalla. Katetaan käytännössä kaikki merkittävät markkinat.
Jos katsotaan, minne meidän myynti sitten menee, niin päivän aiheeseen liittyen Yhdysvallat on meidän suurin yksittäinen markkina-alue. Osuus vaihtelee vuosittain. Se on nyt ollut viime vuonna 20% luokkaa. Se on ollut siellä 20-30 välillä. Eli Yhdysvallat on meille erittäin tärkeä, elintärkeä markkina-alue. Se on suurin tämän alan markkina ja me on onnistuttu siellä useina vuosina historiassa olemaan meidän alan tuotteella markkina ykkönen. Että se on ollut aikamoinen saavutus, koska se on erittäin vaativa markkina monessa mielessä. Viime vuosina Aasia on ollut meille voimakkaamman kasvun alue, että se edustaa jo neljännestä myynnistä. Ja siellä näkymät on myös erittäin voimakkaat. Kiinassa me ollaan muun muassa meidän alan tuotteiden markkinajohtaja jo. Ja tietysti se lupaa hyvää tulevaisuudelle ja tämän alan työpaikoille Suomessa. Me tosiaan valmistetaan kaikki Suomessa. Tässä on iso ero myös moniin muihin yrityksiin, jotka siirtää tuotantoa niin sanotusti halpamaihin hakien sieltä tietysti tehokkuuksia suunnitelmiinsa mukaan. Mutta me on pidetty kaikki valmistus Suomessa. Me on investoitu 2 vuotta sitten jopa uuteen erittäin moderniin valmistuslaitoksen tehtaaseen tuolla Helsingin Herttoniemessä. Se on aika harvinaista tänä päivänä, että merkittäviä tuotantolaitoksia, tuotannollista toimintaa Eurooppaan tai Suomeen avataan. Tämä on meille aika tärkeä sydämen asia tarjota Suomessa myös työtä. On tätä talkoilta pyritty viemään eteenpäin. Tietysti hyödynnetään moderneja teknologioita erittäin voimakkaasti, pystytään tehokkaaseen toimintaan. Laadunvalvonnassa ollaan todella tarkkoja. Tämä on yksi asia, mikä teettää paljon työtä, koska me tehdään 120 maahan noin kauppaa. Nämä erilaiset regulatorivaatimukset tietysti on mitä moninaisimmat. Meillä käy vuosittain kymmeniä tehdasauditoijia eri maista, muun muassa Yhdysvalloista ja muista päämarkkinoista. Meidän täytyy vastata kaikkiin näihin vaatimuksiin. Eli ilmiselvästi vapaakauppasopimuksilla ja vapaalla kaupalla on meille iso merkitys. Merkitys ei ainoastaan siitä syystä, että tullitasoja saadaan alas, mutta että meidän prosessit pystyy olemaan tehokkaita ja pystytään suunnittelemaan niin, että ne vastaa kaikkien maiden vaatimuksiin. Ja tosiaan meillä on vahva tuotekehitys. Noin 10% investoidaan liikevaihdosta tuotekehitykseen, mikä on tämän alan keskimääräistä paljon enemmän. Me uskotaan, että tässä on se salaisuus, että me pystytään, vaikka tulisi kilpailua vapaakauppasopimusten kautta, me ei koeta sitä niin mitenkään uhkana, vaan päinvastoin. Me tarvitaan kirittäjiä, jotka saa meitä tekemään yhä huikeampia keksintöjä, jotka hyödyttää sitten taas terveydenhoitoalan ammattilaisia ja tuo sitä kautta meille sitten vahvaa asemaa. Me ei olla pelätty minkäänlaista, sanotaanko Aasiasta tyypillisesti kaikuvaa pelkoa kopioinneista ja muista. Meitä yleensä benchmarkataan tällä alalla ja otetaan se melkein kunniana, koska huonoahan ei tietysti pyritä matkimaan. Pointti on siinä, että pysytään tässä edellä sitten kehityksessä. Meillä on vahva talon sisällä tuotekehitystiimi, joka seuraa nousevia teknologioita ja tuo tälle alalle näitä. Sitten jos ajatellaan terveysteknologia-alaa yleisesti Suomessa, niin tämähän on tällä hetkellä aikamoinen viennin veturi. Korkean teknologian viennistä terveysteknologia on suurin osa tällä hetkellä. Se on 47%, melkein puolet kaikesta korkean teknologian viennistä. Ja siinä on myös, se on ylijäämästä ja se ylijäämä on voimakkaassa kasvussa myös. Ja alan vienti on merkittävästi suurempaa kuin tuontille. Se kertoo siitä kilpailukyvystä kyllä. Nämä alan yritykset, ne mukaan lukien, ne on tyypillisesti hyvin tuotekehitysintensiivisiä. Ne on aidosti globaaleja ja kasvaa yleensä aika voimakkaasti. Tämä kilpailukyky ei siis perustu siihen, että tehdään halvempaa tuotetta, vaan tehdään paljon kestävämpää kilpailukykyä aidosti käyttäjiä kiinnostavia ja pitkällä aikavälillä hyödyttävien keksintöjen ja etujen kautta. Siitä syystä me koetaan, että hyvät tuotteet ja keksinnöt on paljon tärkeämpiä kuin se, että mikä on verotaso tai yksittäisen maan tullitaso. Ne on tietenkin semmoisia esteitä, mitkä pitää voittaa, mutta tärkein asia on se, että tehdään tuotteet, jotka kelpaa maailmalla. Ja voi sanoa Suomen hallitukselle ja lähetystöillekin isot kiitokset. On ollut viime vuosina paljon meidän apuna näissä ponnisteluissa Team Finland. Toiminnan ja muun kautta. Me on lähetystöiltä saatu mainiota tukea ympäri maailmaa, että me on kyllä siitä hyödytty. Me on yhdessä lähetystöjen kanssa onnistuttu tiettyjä uusia markkinoita vahvemmin avaamaan myös, että se on kyllä ollut merkityksellistä.
Eli Suomessa on paljon tätä osaamista ja siinä on monta tekijää taustalla, miksi tämä on. Täällä on paljon kumuloitunutta tietoa, on tieteellistä osaamista. Muun muassa yksi meidän alan tämmöinen ydinkeksintö ja panoraamakuvantaminen. Se otetaan koko hammaskartta röntgenkuvaan, niin sehän on suomalainen keksintö alun perin 40-luvulta, mitä kaikki valmistajat sitten on sitten hyödyntänyt sen jälkeen, että meillä on paljon tässä osaamista. On yhteistyötä yliopistojen kanssa ja ainoastaan Suomessa, vaan myös maailmalla paljon. Me ollaan digitaalisessa teknologiassa ja softapuolella erittäin vahvoja. Terveysteknologia siirtyy paljon siihen. Meidän tuotteet yhdistää rautaa ja softaa digitaalisuutta paljon. Siinä on aika iso murros tapahtumassa. Ja siinä suomalaiset on kyllä vahvoja, että se meidän täytyy osata hyödyntää. Mitä tämä TTIP sitten päivän teemaa enemmän palatakseni sitten tarkoittaa? Suomalaisen terveysteknologian viennistä on kolmannes jopa Yhdysvaltoihin. Se on meilläkin 20-30%, eli se on kyllä aika tärkeää, että minkä verran, miten esteetöntä se kauppa on. Ja sitten tällä viennillä on työllisyysvaikutusta, niin kuin sanoin, että tuotanto on usein Suomessa. Se tuo Suomeen suoraan työpaikkoja, jos me voidaan edistää, helpottaa vientiä tällä alalla. Jos me ajatellaan TTIP-sopimusta, niin tietysti tullitasot on yksi asia. Meidän alalla se ei ole oikeastaan niin ongelma. Ne on jo nollassa tullit, esimerkiksi viedään Yhdysvaltoihin. Siellä on ainoastaan osilla, kun viedään varaosia tämmöisiä sinne, niillä on vielä pieni 0,08% tulli. Että se on tuossa vielä semmoinen, joka isoilla volyymeilla tietysti aiheuttaa kustannuspainetta. Isompi tekijä on itse asiassa, me tuodaan tiettyjä avainkomponentteja Yhdysvalloista, jotka on aika arvokkaita. Näissä on Suomen päässä sitten 2,1% tulli, se on enemmän täällä meidän tapauksessa se Yhdysvaltojen kauppaan liittyvä tämmöinen tullipulma. Sitten tämä hyväksyntäprosessi FDA, eli Food and Drug Administration, se on tyypillisesti hidas, erittäin kallis ja monimutkainen. Niin mä ymmärrän hyvin esimerkiksi pienellä yrityksellä, se on todella, todella iso este, koska siihen joutuu investoimaan paljon, se vie aikaa. Se vaatii paljon niin kuin henkilöstöresursseja ja osaamista. Itse asiassa me koetaan, että Yhdysvalloissa tämä tilanne on parantunut paljon. Se on ennakoitava prosessi nykyisin ja kohtuullisen suoraviivainen. Edelleen se vie paljon aikaa ja me nähtäisiin, että näiden standardien harmonisointi olisi hyvin tärkeä asia. Se on ehkä se ydin. Hakuprosessien samankaltaistaminen EU:ssa ja Yhdysvalloissa, niin siinä olisi iso etu. Sitten siellä on ollut vuosien varrella tietysti keskustelua siitä, että millä kriteereillä tuotteet menee siihen raskaimpaan PMA-menettelyyn, mikä on niin kuin uusille teknologioille. Sitten tämmöisille niin sanotulle jo markkinalla oleville teknologioille, siellä on kevyempi 510K-menettely, joka on halvempi, nopeampi, ei sisällä niin monimutkaisia testauksia. Tässä on vuosien varrella nähty hieman tulkinnanvaraisuutta siellä, mutta tilanne on parantunut. Sitten itse asiassa Yhdysvalloissa on osavaltioiden välillä paljon eroja. Siellä on kaikenlaisia ympäristösäädöksiä, mitkä on erittäin tärkeitä. Me ollaan aina oltu näiden normien ja säädösten puolella, koska me tiedetään, että me vastataan niihin todennäköisesti paremmin kuin monet meidän kilpailijat, varsinkin jotka tulee halpamaista. Mutta se, mikä on ongelma, että nämä säädökset vaihtelee maittain maailmanlaajuisesti. Sitten ne vaihtelee USA:ssa osavaltioittain, sitten ne vaihtelee myös Euroopan maiden välillä. Ja tässä tulee se ongelma, mikä moninkertaistaa työtä, vaatii resursseja, on erityisesti pienemmille yrityksille haasteellista, kun se on meillekin vähän isompana yrityksenä. Eli näiden vaatimusten ja säädösten ja prosessien harmonisointi Yhdysvaltain ja Euroopan välillä ja tällä esimerkillä maailmanlaajuisesti, se on se unelma meille ainakin, että me voitaisiin meidän regulatoriosastolle kertoa, että tämmöinen standardointi tulee maailmanlaajuisesti, niin se ilahduttaa kyllä paljon. Eli ennakoitavuus, samankaltaisuus prosessissa, se on niin kuin se tärkein asia meidän näkökulmasta. Miten nyt sitten tosiaan hyödyttäisiin suomalaista terveysteknologian vientiä, niin nämä viimeiset tullinesteet molemmin puolin Atlanttia, tietysti niiden vielä poistaminen on aina eduksi. Sitten tämä FDA-hyväksyntäprosessin nopeuttaminen ja täsmentyminen. Siellä on paljon työtä, siellä on jo tällä medikaalilaitealalla, on tämmöinen regulatory-yhteistyöelin, jossa näitä muun muassa hakuprosessien yhdenmukaistamisia jo tutkitaan, että siellä on päästy aika pitkälle siitä. Eli tämä on kyllä hyvä asia vähentää. Se ei tarkoita suinkaan niin kuin säädöstä ja vaatimusten keventämistä. Yhdysvalloissa ne on usein jopa tiukempia kuin Euroopassa.
tämä on tosiaan se on potilasturvallisuuteen liittyvä asia. Me tykätään siitä asiasta, koska se itse asiassa lisää meidän kilpailukykyä jopa, koska me vastataan näihin vaatimuksiin eri maissa aika hyvin. On markkinoita niin kuin Japani, Kiina, Korea, missä on todella tiukat vaatimukset ja monien pienten yritykset on sinnekin erittäin vaikea mennä. Mutta ennakoitavuus, selkeys, se on tärkeä asia. Eli me nähdään kyllä, että tällä TTIP-sopimuksella on helpottava ja tämmöinen Suomen vienti ja Yhdysvaltoihin vauhdittava vaikutus. Ja erityisesti terveysteknologiassa, koska meidän tuotanto on tyypillisesti aika paljon Suomessa, missä tuo suoraan Suomeen työpaikkoja. Eli kyllä se meitä rohkaisee ainakin. Itse asiassa tämä esimerkki, mikä tällä voidaan näyttää muualle maailmaan, niin siihen me pannaan paljon toiveita, koska suurimmat ongelmat on itse asiassa tuossa itäsuunnassa, itänaapurin puolella. Jos ajatellaan hyväksyntäprosesseja, kaupan esteitä, ne on Kiinassa, Japanissa, Koreassa. Ja julkisiin hankintoihin liittyen iso osa maailmaa on vielä hyvin kaukana semmoista transparentista, selkeästä, avoimesta systeemistä. Eli tämmöinen 800 miljoonan kansallisuuksien kokoonpano kuin Yhdysvallat ja Eurooppa, jos se näyttää esimerkkiä, niin sillä voi olla isokin merkitys maailmanlaajuisesti. Se olisi meidän yhteiselle asialle tietysti hyvä. Ja tässä lyhyesti meidän kannanotto asiaan, eli me toivotaan kyllä onnea tälle prosessille ja kiitämme Suomen ja Yhdysvaltain hallitusta tästä työstä. Kiitoksia. Kiitos paljon. Nyt meillä alkaa olla aika loppumassa, mutta vielä voidaan 5 minuutilla ylittää, mutta jos jollain on kysymys 2, niin ne voidaan vielä ottaa. Tyhjennettiinkö pajatsoja tässä ensimmäisessä keskustelukierrossa? Joo, ole hyvä. Joo, mulla olisi mä oon siis edelleen Kati Pietarinen Vihreä-Lanka-lehdestä. Kysyisin Ville Kaitilalta ja kiitos siitä, että nostit myös nämä kritiikit esiin. Se oli kiinnostavaa. Niin, mä kysyisin siitä, että onko mä ymmärtänyt oikein, että ainoa tällainen TTIP:n vaikutuksia juuri Suomeen käsittelevä arvio on tämä teidän tekemä tai teettämä kysely ja millaisia tai miten tieteellisesti pitäviä johtopäätöksiä voi tehdä tämmöisestä 104 yritysjohtajan mielipideiden pohjalta. Ja sitten toiseksi semmoinen, että vaikutti siltä, että piditte epäolennaisena tai ongelmattomana sitä, että näissä kriittisissä tutkimuksissa nousi esiin semmoinen pointti, että vaikutus eri maihin ja yksilöihin on erilainen. Ymmärtääkseni on myös arvioitu, että juuri Pohjois-Eurooppaan, siis joissakin arvioissa on tullut tällainen esiin, että juuri Pohjois-Eurooppaan olisi negatiiviset vaikutukset, ja että millainen merkitys sillä, eikö sillä ole merkitystä, että mikä on vaikutus tuloeroihin esimerkiksi Suomessa. Kova setti, Ville. Ja, kiitoksia. Tämä meidän tutkimus löytyy Etlan kotisivuilta raporttejasarjasta vuodelta 13, numero 8. Siellä voi tarkemmin katsoa, mitä se pitää sisällään. Näissä tutkimuksissa, jos me viittaan näihin yleisen tasapainomalleihin, niin niissä EU:ta on käsitelty oikeastaan yhtenä. Mielestäni yhdessä paperissa oli, tai jossakin voi olla näitä suurempia EU-maita nostettu erikseen sitten analyysiin. Hollannissa on yksi paperi, jossa sitten käsitellään Hollantia tai yleisen tasapainon mallilla. Yhdessä paperissa oli sitten käsitelty kyllä, otettu kaikki EU-maat siihen erikseen. Siinä Suomen se positiivinen vaikutus Suomelle oli jonkin verran keskimääräistä positiivisempi. Tai vaikutus keskimääräistä positiivisempi. Tästä meidän jutusta, niin Suomessa ei tämmöisellä dynaamisella yleisen tasapainon mallilla ole, missä olisi vielä otettu huomioon nämä tekniset kaupan esteet, niin mun mielestäni kyllä tehty tästä asiasta tutkimusta.
Ja tämä edustavuus tässä, niin näissä kyselytutkimuksissa on tietysti aina omat tutkimukselliset haasteensa, mutta tässä kuitenkin tämä suunnattiin yrityksiin, jotka toimii ja on toiminut Yhdysvaltojen markkinoilla. Se haettiin tuolta FinProlla on tämmöinen tietokanta, johon yritykset voi liittyä silloin, kun ne on aktiivisia, jos jonkun maan markkinoilla. Silloin ne on vähän kuin kai FinPron asiakasyrityksiä siellä. Sekä sitten sitä täydennettiin muista lähteistä. Esimerkiksi AmCHAMin jäsenrekisteristä. Ja sitten sinne otettiin vielä lisäksi näiden ulkopuolelta, mitä keksittiin muun muassa tämmöisiä uusia nousevia startup-yrityskentästä. Se edustavuus oikeastaan nyt sitten pohjautuu siihen, että näiden vastaajayritysten osuus meidän viennistä Yhdysvaltoihin ja suorista sijoituksista siellä on kohtalaisen iso. Mä voisin, että tietysti se kestää aikaa, että mä kaivan tästä paperista, mutta se on siellä kotisivulla kuitenkin se meidän paperi, mutta se oli kohtalaisen edustava. Ja vaikutus erilainen, tietysti kaikilla maailmassa tapahtuu taloudessa koko ajan teknisiä muutoksia, jotka vaikuttaa eri maiden yrityksiin ja eri yrityksiin maiden sisällä eri tavalla, samoin kuin sitten markkinoiden vapauttaminen ja erilaiset politiikkamuutokset maiden sisällä ja esimerkiksi EU:ssa vaikuttaa tietysti eri tavalla eri tahoihin. Ja sitä varten meillä on kuitenkin nämä politiikkavälineet, joita nostit tämän tuloerokysymyksen esille, niin voidaan tasoittaa verotuksella ja sosiaaliturva, mutta siihen vaikuttaa myös sitten koulutustekijät, jotka Suomessahan kuitenkin koulutusmahdollisuudet on paljon tasa-arvoisemmat kuin monessa muussa maassa, esimerkiksi tasa-arvoisemmat kuin Yhdysvalloissa. Ja tässä suhteessa meidän koulutus tukee kuitenkin tasasta tulonjakoa ja sitä, että pystyy, ei ole niin kuin sidottu siihen niihin mahdollisuuksiin, joihin syntyy, vaan pystyy paremmin rakentamaan niin kuin oman tulevaisuutensa. Ja sitä kautta tosiaan koulutus on tärkeä tuloeroja tasoittava tekijä, jos mä onnistuin tämän selittämään hyvin. Niin hyvin kuin ekonomisti voi. No. Nyt meidän täytyy lopetella. Ministeri konkludeeraa, mutta mä vielä kuittaisin vaan kaikille teille omalta puoleltanikin kiitokset aktiivisuudesta ja ottakaa yhteyttä meihin. Me olemme käytettävissä, jaamme avoimesti tietoa. Seuratkaa näitä meidän sivujamme, seuratkaa myös komission sivuja. Ne on itse asiassa yllättävän hyvät. Yllättää joka kerta, kun siellä käy katsomassa, miten paljon näiden neuvottelujen substanssistakin, siitä mitä nyt tähän mennessä on käyty, niin jo komission sivuiltakin tietoa löytyy. Aika moni näistä tälläkin esitetystä huolista niin löytyy ihan uskottavia vastauksia niin mielestäni niin sekä komission että meidän sivultamme. Me olemme käytettävissä aina, kun haluatte lisätietoa tai haluatte meitä mahdollisesti johonkin tilaisuuteen selittämään, niin olemme valmiita tulemaan. Tässä formaatissa niin keskustelu jatkuu keväällä, kuten aloitussanoissani totesin useampaankin kertaa, ja tavattavissa olemme näiden tapaamisten välilläkin. Ministeri. Joo, kiitos. Haluan myös omalta osaltani kiittää tästä keskustelusta ja ajatusten vaihdosta, ja kiitän myös niistä huolista, joita nostitte jälleen tässä keskustelussa, jotka on toki kantautunut koko tämän prosessin ajan ja sen ajan, kun on itse tässä saanut tätä tehtävää hoitaa. Eli on ihan selvää, että nämä investointisuoja-asiat, ympäristöasiat, kuluttajasuojaan, työterveyteen tai työntekijöiden asemaan liittyvät huolet on asioita, joista täytyy keskustella enemmän, jotta me pystytään just välittämään sitä viestiä, mitä toivottavasti tässä tilaisuudessakin, että esimerkiksi juuri liittyen näihin viimeksi mainittuihin, niin ne on jo huomioitu tässä EU-mandaatissa ja jatkossakin korkea suojataso näillä sektoreilla säilytetään. Mutta tämä keskustelu on tärkeää ja ajatusten vaihto
mutta myös siltä osin, että tietoja ja tieto niin kuin mahdollisuuksista, mitä tämä sopimus toisi tullessaan, leviäisi laajemmin. Että ymmärretään tämän työllisyyden, kasvun ja työpaikkojen merkitys. Tosin en tiedä, kuinka moni teistä huomasi tekstiviestin, joka tuli STT:ltä Suomen Pankin talousennusteen Suomelle tuleville vuosille 2014-2030 arvioitiin 1% kasvua, joka ei kovin suuri ole, ja jos mietitään sitä suhteessa siihen, että mitä me tavoitellaan ja miten kovasti me tarvitsemme työpaikkoja Suomeen, niin siinä mielessä tällainen tärkeä asia, kun tämä vapaakauppasopimus EU:n ja USA:n välillä voisi Suomelle tuoda mahdollisuuksia parantaa kilpailukykyä ja luoda enemmän kasvua. Ja meidän täytyy kaikkia näitä keinoja vakavasti harkita ja miettiä, että miten ne hyödyttäisivät Suomea. Mutta samalla huolehtien siitä, että ne ei myös sit vaaranna meille tällaisia tärkeitä arvoja asioita, jotka meidän yhteiskunnassamme on olleet itsestäänselvyyksiä. Ja tätä työtä jatketaan ja korostan sitä, että neuvottelut on monilta osin vielä kesken ja vaikeita asioita tulee eteen. Ja tämän investointisuojan osalta vasta neuvottelut on alkamassa. Mutta on erittäin hyvä, että tässä vaiheessa keskustellaan ja kiitän palautteesta ja toivon, että saadaan sitä meille jatkossakin. Hyvää joulun alusaikaa kaikille.